Tervetuloa taas State of Basin pari. Jotenkin tuntuu, että tästä on hirmu pitkä aika. Mitenkäs kauan? Onhan siinä pari päivää enemmän kuin normaalisti, eikä vaan? Siitä on. Ai niin, joo, sen pitää totta. Me nauhoitettiin sunnuntaina viimeksi. Niin se oli melkein 3 viikkoa sitten. No ei nyt ehkä ihan, mutta kuitenkin siitä on pidempi aika kuin normaalisti. Se oli pääsiäinen välissä ja nyt eletään päivää 9. huhtikuuta. Agrikolan päivä. On vai? Joo, mä oon tosi suomalainen, mä muistin tuon todellakin. Mites sulla pääsiäinen? Mites sulla on mennyt nyt? Eikä tässä. Mitäs minä pääsiäisenä tein? Minä kävin 1 päivän porukoilla ja sitten minulla on ollut kauhea Jump Kingin kanssa tuo jälleen kerran into päällä. Se on jäänyt nyt elämään meikäläiselle. Sä oot kyllä joka ikinen päivä tykitellyt sitä, mikä et ole ollut menossa jossakin. Joo, mulla oli eilen meditointipäivä. Eilen oli meditointipäivä, mutta tänään oli vissiin aika huikea työpäivä. Miten siinä kävi? Joo, kyllä. Koneista ainakin pääsee etätöihin näköjään. Kyllähän no tuolla työpaikallekin naaru, että jo aikoihin eletty, kun tuommoinen duunari koneista ja pääsee etätöihin. Mä tein työkaluja tonne. Tein työkaluja sinne työpaikalle, semmosia tulkkaustyökaluja. Tiedätkö sä, mikä tulkki on? Mä luulin, että tässä ei nyt tarkoiteta sellaista, joka kääntää kieltä. Joo, ei se käännä kieliä, kun meillä on niinku mittatarkkaa tuo touhu ja pitää niinku silleen, ei tarvitsisi niinku silmämääräisesti tarkistaa joka kappaletta, kun sä pystyt laittamaan semmoisen tulkin niinku muotoon tehdyn kappaleen suoraan sinne kappaleen sisälle, jos se menee sisälle. Se on ok, jos se ei mene sisälle, niin se on huono. Tai se on liian tiukka se reikä esimerkiksi. Ja sinä sinun kotikoneistolla pystyt vaan tekemään näitä? Kyllä. No kaikkea on kyllä, kaikesta on hyötyä nykymaailmassa. Niin, se hommatkaa, kun ihmiset 3D-tulostimia, niin pääsee tekemään tämmöisiä erikoishommia. Ei niitä tarvitse kuin 1 000 € eestä melkein hommata tuohon taakse. No hittolainen homma toimii. Kyllä. Mitenkäs itsellesi? No pääsiäisenä kävin mökillä tuossa Savonlinnassa päin. Kävin mökillä ja teloin siellä ihteni. Mulla on ollut oikeastaan aika pitkään, varmaan intin jälkeen, mulla on aina ollut semmoinen jotenkin huono verenpaineongelma, että mä jotenkin välillä aina huippaa ja sitten nyt se tapahtui. Nyt se sitten ihan oikeasti tapahtui sillä niin pahasti, että mä tulin saunasta ja kippasin siihen suihkukaakeliin lattialle ja sitten mä heräsin siitä ja mulla oli niinku verta joka paikassa ja saman tien niinku liimattavaksi ja mulla on ollut silmä mustana oikeastaan siitä päivästä eteenpäin. Että voi kauhistus. Tänään nyt on ollut, eilen kävin ottamassa tikit poikkeen, niitäkin oli. Se oli semmoinen, että ihan hauska pääsiäisreissu, mutta muutoin on ollut kyllä ihan rentoa. Pelasin tuossa pääsiäislomalla Pleikka 4, mikä mulla on siellä mökillä, niin Jack and Daxterin, se ensimmäisen. Ja sitten mä pelasin Crash 2, tuon Ensen Trilogy 2 siis. Ja, se on ollut ihan kiva reissu sitten. Se oli ihan chilli reissu. Sitten rapstelin koiria siinä. Ja sitten Jack and Daxterista on kyllä pakko sanoa, nyt kun tuli kerta puheeksi, niin mä en hirveästi ole tätä aikoihin ajatellut, mutta se jotenkin tuntuu tosi oudolta Pleikka 4. Mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta kun lapsena pelasi sitä sillä Pleikka 2, niin ei tosiaan niin kuin tuntunut, että se olisi ollut jotenkin. Mä en tiedä miten. Siis mulla ei ole mitään niin kuin selitystä sille, miksi se tuntuu niin kirotulta, mutta jos joku tietää, joku kuuntelijoista tietää, minkä takia Jack and Daxter, se eka siis Precursor Legacy tuntuu Pleikka 4 aivan siis jotenkin todella semmoiselta, niin kuin, siinä on semmoinen tietynlainen jänkki. Voisiko se olla niin kuin porttausongelma sitten? Jotenkin kuulostaa semmoista, se voi olla niin kuin porttausongelma, kun tuohon Jack 2 kaatuu Pleikkari 4 tosi jusseen. Kaatuu vai? Kyllä. No mun mielestä Jack 2 on just semmoinen peli, että se on niin kuin jatkuvasti kaatumassa Pleikka 2:llakin, mutta se just toimii niin kuin jollain koodilla. Mun mielestä kun joku laittoi sen johonkin koneeseen, johonkin emulaattoriin tai joku vastaava, joka
mittaa sitä, että mitenkä paljon niin kuin muistia sun muuta on käytössä niin kuin Pleikka 2 silloin, kun se pelaa Jack 2, niin siinä lukee niin kuin, muistikriittisellä tasolla. niin, että se on niin kuin jatkuvasti koko ajan crashäämässä se konsoli niin kuin ihan koko ajan, jos sä pelaat Jack 2, että se just toimii. Joten en ihmettelisi sitä, että se, jos se 4:llakin on aika rankka. Niin, josko se on joku emulaattori, minkä kautta sen niinku pyörittää sitä. Todennäköisesti sehän se on piitä. Sitten jotenkin se tuntuu myös välillä, että se puottaa jotain tuplahyppy-inputteja. Joskus kun yrittää ihan selkeästi hypätä semmoisia mahdollisimman pitkiä niin kuin hyppyjä, niin kuin mahdollisimman pitkällä airtimella, niin sitten jotenkin se niin kuin jos välillä puottaa mun mielestä sen tuplahyppy-inputin siinä kesken kaikkea ja sitten eipä hypätäkään korkealle. Mutta en tiedä, mistä johtuu. Jos joku tietää tosiaan, niin mulle saa kertoa. Minkä takia Jack tuntuu oudolta Pleikka 4:lla? Ihan ihmeellinen keissi. Mutta jaksoin kerätä kaikki 100 PowerCellia siinä. Ihan täys läpipellu siis. Joo, jaksoin kerätä PowerCellit. Orbea en jaksanut ihan vaan sen takia, että en muistanut, missä niitä on. Ja PowerCelleistä kieltämättä olin unohtanut myös niin kuin lapsuudesta, että missä niitä kaikkia on. Mutta koska se peli vähän niin kuin kertoo sulle vinkin, että mitä sun pitää tehdä, että sä saat niin kuin esimerkiksi defeat all the balloon lurkers tai jotain tällaista, niin sitten siitä saa niin kuin vähän niin kuin vihjeen, että mistä saa PowerCellin, mutta niillä orbeille, kun ei tosiaan ole semmoista, niin ne pitäisi vaan niin kuin etsiä, ja mä päätin siinä vaiheessa, että jo, I'm out. Niin, siinä on niitä ekofontteja ja muita, mitä pitää käydä metästämässä. Joo, sitten mä olin vaan vähän siinä vaiheessa sillä, että joo, platinatrofi jäi siitä saamatta, mutta ei se nyt mua silleen hirveästi haittaa. Mun mielestä oli ihan hauska pelata se sillä pelasin sitä niin pitkään, kun sitä oli hauska pelata, silleen sanotaan suomeksi. Niin, sillehän se on mukavin pelata, kun on mukavaa. Että niin, kyllä. Se on tämmöinen lyhyt ja ytimekäs viisaus taas. Joo. Crash 2 kanssa, kun pelasin sen tossa, niin sillä on vanha kunnon ongelma. Cold Hard Crash, jos haluat siitä molemmat gemit. Ootko tuttu tälle levelille? Oliko se missä on vettä? Ei, kun se on se jää. Onko se nyt nelos- vai kolmosvarproomi? Siis tämä niin kuin Death Route. Niin, se Death Route, joo. Hyvin. Joo, missä pitää mennä molempiin suuntiin, jos sä haluat kaikki laatikot, joka on niin kuin, että jestas sentään. Niin kuin siellä päädyssä oli tyyli 1 laatikko. Niin, siis siellä on se 1 triggeriboksi, joka aktivoi sen laatikon, joka on siellä ihan alkupäässä sitä Death Routea, että sun pitää päästä niin takaisinpäin sitä. Se on se. Siinä meni ihan huomattavasti taas pisimmän aikaa ja muistin taas, että minkä takia Crash 2 on kasuaalisesti hirveän vaikea peli, mutta jos sitä jaksaa opetella kunnoin, niin kai se olisi ehkä vähän mukavampaa. Se on varmaan minun lemppari Crash ja kyllä se 2. Se nyt oli ensimmäinen Crash-peli, mitä minä koskaan pelasin. Mä oon ihan samaa mieltä, mutta tosin nyt jos miettii, niin että ihan kaikista Crash-peleistä, niin ihan niin kuin puhtaasti tuntimäärältä ja oman mielen mukaan, niin mun suosikki on kyllä Nitro Fueled. Että se on ollut semmoinen, mikä on jaksanut niin kuin tarjoilla mun mielestä kaikista eniten. On ollut kyllä, siis on ollut hauska nyt, Crash 2 ainakin jaksoin nyt taas rusauttaa sen läpi siinä koirakainalossa mökillä, niin olihan se nyt aika komfy. Eri mukavaa. Kyllä. Crashista puheen ollen. Niin, olin tulossa varmaan samaan asiaan tässä. No, haluatko avata? Se Rikin CTR-kisa, mikä tapahtui tuossa männä viikonloppuna. Lauantaina oli suurin CTR-kisa koskaan. Kyllä. 107 muistaakseni viimeisten 108 tai 109. No okei, no heti valehtelin. Monta osallistujaa. Kyllä, useampi osallistuja oli siis tässä mukana tässä Rikin Weekly Speedrun kisassa, missä oli myös mukana niin kuin vanhoja, tai siis niin kuin tämmöisiä niin kuin pidempiaikaisia suomalaisia CTR-runaajia oli paljon mukana, ja mehän pidettiin pientä kisakatsomaa Discordissa, missä me katsottiin multistriimejä, missä oli monta näkymää ja tälleen. Se oli hieno ilta. Se oli kyllä mukavaa katsottavaa. Että kieltämättä tekee nyt itsekin mieli pelata CTR ja nimenomaan sitä alkuperäistä. Joo, siinä tuli semmoinen pieni kipinä, kun sitä kahtoi. Kyllä tuo on aika kivaa pelata. Siis kyllä CTR oikeasti, siis niinku, jos ei muuten, niin sen takia, että se on Suomen kansallispeli, että kyllä sitä vähän niinku pitäisi kuitenkin runnata.
ai saakeli, että sparkkas semmoisen pienen innon pelata CTR. Niin minä latasin itse asiassa Jenkki ison ja joku päivä tässä kyllä lähtee niin kuin emulaattoriruni käyntiin. Siis joku meidän päivä. pitää ottaa kisat silleen niin kuin kylmänä. Pitäisikö ottaa hei? Ihan Kyllä. oikeasti. Minä lähden tuohon kyllä mukaan ihan oikeasti. Vedetään kylmä CTR. Se olisi kyllä ihan viimeisen päälle siitä. Joo, mutta tosiaan se kisa oli semmoinen, että siinä oli niin monta osallistujaa ja sitten kun oli tosiaan niin monta suomalaistakin osallistujaa, niin oli tosi hauska nähdä sitten sen koko kisan loppuvaiheessa se leaderboardi ja kuinka monta siellä oli suomalaista oikeasti niin kuin tosi huipputasolla sitä niin kuin leaderboardia sitten kun se kisa oli ohi. Siellä oli tietysti sen kisan voittaja oli tämä Hypnoshark, joka on myös maailmanmestari, tai ei kun siis ennätyksen holderi, pitäjä, omistaja tällä hetkellä ajalla 50.09. Ja se on ilmeisesti nyt 50.09, mikäli nyt oikein ymmärsin, niin sen takia, että Hypnoshark 1 onnistui Tizianossa, joka on kuinkahan monen sekunnin skippi, en osaa sanoa, mutta se epäonnistui Tairi Arena-skipissä. Ja meidän tässä leaderboardin kakkosijalla oleva meidän rakas Suomen Latsu puolestaan onnistui sitten tässä Tiny Arena-skipissä, että se oli kyllä todella tiukkaa, että noiden välissä on semmoinen 30 sekuntia. Oli kyllä huikea nähdä. Ja sitten Latsun jälkeen siinä oli vielä 5 seuraavaa suomalaista siinä leaderboardilla. Top 10 oli yli puolet suomalaisia, niin se on aika kovaa kyllä. Kyllä, se oli tosi hienoa. Siinä oli sitten Face-Off ajalla 51.35, Ahven ajalla 52.05, Pull ajalla 53.02 ja Vysi ajalla 53 ja 10. Ja Pullin ja Vysin välissä oli esimerkiksi 8 sekuntia. Että se oli aika tasaväkistä kaikkien näiden suomalaisten välillä. Että siis, että tämä oli hieno päivä. Mä tykkäsin seurata tätä niin paljon. Joo, minä olin keilaamassa, kun sä laittoit viestiä, että pitäisikö laittaa kisaa katsomaan pystyyn. Minä katsoin, että kyllä minä kerkeen tuon. Rupesi keiloja kaatumaan ja sitten hirvetä kyytiä kämpälle takaisin. Kyllä. Pienet golf-taputuksethan tämä poikien suoritus vaatii tässä tilanteessa, että onnittelut. Ja kisassa oli tosiaan muitakin suomalaisia, mutta top 6 näytti tolta, mitä äsken sanoin, että oli hauska seurata sitä. Minä käytin luovaa kirjoitustyyliä ja kysymyksien pähkäilyä ja keksin sulle tämmöisen tietovisan. Ja Hans. Speedrun aiheisen tietovisan, johon myös kuuntelijat pystyy nyt osallistumaan myöskin tähän hommaan. Ja pisteitä voi vaikka ilmoitella Discordissa ihan minne sinne sattuu, jos haluaa osallistua. Nimittäin tämä on semmoista, mä oon keksinyt siis 10 kysymystä, ihan semmoista yleistä speedrun-tietoutta, muun muassa tapahtumista, muutamat on kategorioista, kaikenlaisista sellaisesta semmoisista kaikenlaisista kommelluksista, mitä vuosien varrella tässä on tapahtunut ja tämmöisiä niin kuin isoja juttuja oikeastaan aika lailla ja semmoista niin kuin yleistietoutta. Jos haluat, niin mä voin aloittaa täältä ja mä kerään sulle myöskin pisteet itselleni notepädiin. Jos näitä on 10. Time to beat. Annan sitten kaikille kuuntelijoille tehtäväksi päihittää Voddovin pisteet ja jos saatte ihan täydet pisteet, niin siitä tulee papukaijamerkki. Siitä tulee sitten papukaijamerkki ja erikoismaininta seuraavaan jaksoon, olisiko näin? Jotakin sellaista. Joka tapauksessa, ootko valmis? Jos mä anna tulla kuule. Täältä pesee. Eli ensimmäinen kysymys. Jak and Daxter The Precursor Legacyn kaikkien aikojen aktiivisin kategoria on Any % No LTS, mistä tulee lyhennys LTS. Ootahan, mikä se olikaan? Se oli tuo No Lava Tube Skippi.
Oliko se Tube? Kyllä, aivan oikein. Tätä. Lava Tube Skip. Ja mä annan sulle myös plussapisteen, jos sä keksit, kuka on pioneerannut sen Lava Tube Skipin aikoinaan. Oh no, Rikihän on hirveän kova siinä pelissä. Tai olisiko se tämä meidän suomalainen Six Rock? No siitä ei tule plussapistettä kyllä, mutta se ensimmäinen piste on aivan oikein, että sulla on ihan hyvä saldo tähän Kuka mennessä. Siis sen Lava Tube Skipin ainakin minun tietojeni mukaan keksi tämmöinen nimi, tai siis tämmöinen runaaja kuin Quitar. Olisi pitänyt kyllä arvata. Siitä on Rikin tai Rixerin YouTube-kanavalla esimerkiksi tämmöinen, sanotaan nyt videodokumentti, semmoinen 40-minuuttinen pätkä, kun Lava Tube Skip aiheutti siis tämän kategoriasplitiin silloin Any% ja No LTS:lle sen takia, että ei kukaan halua tehdä sitä oikeasti, koska se powercellien rauteaminen siinä pelissä on oikeasti se hauska osuus, ainakin ymmärtääkseni. Kakkoskysymys. Huhtikuussa 2023 SRC:n listoilta poistettiin yli vuoden vanha runi, koska se nähtiin lainausmerkeissä liian hitaana ollakseen speedrun. Mikä peli oli kyseessä? Mitä ei? Siis liian hias. Kyllä. Siitähän oli ihan hirmudraamat, kun se siis tämmönen runi, joka oli ollut siellä boardeilla jonkun vuoden ajan, niin kuin se yhtäkkiä vaan poistettiin sen takia, että se oli niin kuin huomattavasti hitaampi kuin mikään muu. Eikä tämä ole joku ressa-juttu, kun niillähän oli hirveitä kärhemmää sen kanssa. Heitetään Ressa 2. Se on väärin. Ei. Ikävä kyllä. Se oli Ressa 4. Ai. Ihan aika lähellä liippas. Itsikö en muista yhtään, että mikä sen runaajan nimi oli tai mikä mistä tämä tuli tämä homma, mutta Ressa 4 leaderboardilta tosiaan poistettiin yksi aika, joka oli siis ihan siis huomattavasti hitaampi kuin seuraava. Tunteja. Ja jostain kumman syystä se vaan yhtäkkiä, niin kuin joo moro, tämä ei ole speedrun. siellä on valtuusto päättänyt. Joo, kyllä. Kolmas kysymys. Tämän vuoden helmikuussa Super Mario Bros. 3. Sakali rikkoi Suomen ensimmäisenä suuren minuuttimuurin kategoriassa Any% Warbless. Mikä minuuttimuuri oli kyseessä? Ja nyt ihan vaan varmistaakseni, että ei tule väärinkäsityksiä, niin mä puhun nyt minuuttimuurina siitä, että mikä aika on niin kuin rikottu. Että mikä se nykyinen PB tai tämä ensimmäinen Sehän Suomen. oli 51, eli Sakali taisi saada 50 ja 11, kun se aika oli. Kyllä. 50-40 mun mielestä. Tarkistetaanpas nyt kuule ihan puhtaasti. Mutta siis joka tapauksessa oikea vastaus 50 on nykyinen PB ja Suomen ainoa sekä Suomen ensimmäinen. Kun jostain mulla nyt jää päähän se 50-11, kun tuo mainittiin. Se jonkun aika ehkä oli. 50-40 on nykyinen Kyllä. Suomen mestaruus. Saat siitä pisteen. Ai et. Se on ihan oikein. 4. kysymys. Mm-hmm. No niin. Mikä vuotuinen hyvän tekeväisyys speedrun maratoni tähtää esittämään vain yli 4 tunnin mittaisia runeja? Se oli tämä se on tällä hetkellä käynnissä. Really Longathon. Eikö? Haluatko ihan pikkusen muokata? Really Longathon. Kyllä. Joo. Really? Joo. Kyllä. Siis sen nimi on Really Longathon. RRLAT. Kyllä. Ja se on tällä hetkellä käynnissä. Siellä oli pari päivää sitten. Mä katsoin, kun siellä oli Final Fantasy 700% runi, joka näytti kyllä semmoiselta, että ei jestä sen. Mitenkä pitkä se on? Se on, minä edes, pitkä voisi sanoa. Okay. Varmasti lähentelee 20 tuntia. Katsotaanpas nyt kuule ihan, varmasti lähentelee 20 tuntia. 100% no slots. No VR on 16 tuntia, mutta median on aika lailla siinä 18 paikkeilla. No niin. Et joo, kyllä. Herkkukategoria. Aika raffi kategoria kyllä, näin voisi sanoa. Kyllä, se on aivan oikein. Really Longathon. 5. kysymys.
Sly Cooper -pelisarjan speedrun-skenessä ylläpidetään nettisivustoa, johon kirjataan koko yhteisön parhaimmat splitit julkisesti tarkasteltavaksi. Mikä on tämän nettisivun nimi? Hetkinen, se ei vissiin speedrun.com ole, se on varmaan joku, tämä pitää Harrison Stetsonilla ottaa, tämä on Sly Speedruns. Se ei ole oikein, mutta siis toi voisi olla aika hyvä. Joo, Sly-kommuni pitää yllä semmoista, ihan Discordiin ymmärtääkseni ne submittailee omia goldejaan ja sitten ne päivittää tämmöistä nettisivua kuin slygolds.com. Ja siellä itse asiassa se on ihan yllättävän hyvin niinku saatavilla ne kaikki goldiajat sieltä, jos käy pyörähtämässä siellä, niin siellä näkyy myös Baconmania ja Knutia ja Remoa ja kaikenlaista niiden pelien noissa spliteissä. Kaikkien goldit vaan lasketaan sinne, joka on mun mielestä aika siistiä. Aika melkoinen systeemi kieltämättä. Saat pienen trofyn sinne niin kuin näkyville ikuisesti. Joo, eli se oli nyt väärin ikävä kyllä. Mutta 6. kysymys. YouTubettaja Penguin Z0, joka tunnetaan myös nimellä Moist Critical, asetti $10,000 speedrun haasteen pelille, jota ei hänen sanojensa mukaan ole kukaan muu koskaan pelannut. Mikä peli oli kyseessä? Kumpi se niistä on? Siinä Muistatko kaksihan tämän? Niitä oli. Kyllä, mutta mä nyt haen tässä juurikin sitä, jota hänen Run sanojensa Amok. mukaan. Ai. Haluatko pikkusen muokata? Minä muistan mikä se oli Amok kuitenkin. No joo, okei, lasketaan. Sen pelin nimi on Amok Runner, kyllä. Joo, mutta kyllä mä annan sut tosta pisteen, koska toi on, jos sä tiedät kuitenkin tosi paljon, mistä tästä kyse. Muistatko kun toi tapahtui? Joo, kyllä. Minä seurasin joidenkin sitä hommaa. Siinä se oli tämä suomalainen Seven Ray D. Siltä katoin, mitä se teki siinä. Siinä oli melkoisia temppuja, mitä ne löytivät sitä. Niin kuin se joten jumitettiin se auton kanssa, sitten se ampui se hahmo sinne toiseen päähän karttaan. Kyllä, jotenkin silleen se toimii. Sitä oli hauska seurata, koska tosiaan aikaa monet lähti siihen mukaan. Siitä vissiin kanssa noiden speedrun niinku, kisojen ja tämmöisten niinku, mukaan aika sillain kovasti alkoi niinku, kiveytymään nämä niin kuin, että minkälaisia sääntöjä kannattaa tuommoisia blind race-hommia järjestää, koska sen jälkeen, kun on tullut noita kisoja, niin on otettu sääntöjä, että ei saa pimittää tekkiä, ja jos pimittää ja sitten viime hetkellä submittaa ennen kuin se kisa on ohi, niin ne runit on invalid. Mun mielestä jotkut teki sen Amok Runnerin kanssa sillä, ja ihan niin kuin ymmärrettävää, $10,000 on kuitenkin aika iso raha, niin sitten mun mielestä kun oli tämä vähän aika sitten julkaistu Prince of Persia, jossa oli hyvin samankaltainen, niin kuin mielestä David teki ihan oman kisan sille, jotain tällaista. Joo, kyllä se oli Ubisoftin järjestämä. Joo, kyllä. Niin ne järjesti sellaisen kisan siitä aiheesta ja siellä oli niin kuin niissä säännöissä, mitkä oli niin kuin ihan laitettu näkyville sen, kun se kisa julkaistiin, että jos sä pimität niin kuin tekkiä, ja masteroit sen ja sitten viime hetkellä submittaat sen, niin sitä ei lasketa mukaan tähän kisaan. Joka, no en mä tiedä. Ihan rehellistä minun mielestä. Jokainen saa päättää itse, että mitä mieltä tuosta on, mutta aika hauskaa, että toi Amok Runner laukasi tollaisen mentaliteetin, että nyt rauha. Niin. Mutta siitä syntyi myös aika montakin noita kisaa. Niitähän on ollut vaikka minkä näköisiä. Kyllä se on ollut totta, että noita on ollut nyt ihan niin kuin speedrun.comista löytyy kaikenlaisia noita tommosia Kickstarter-kisoja, että palkinto sille, joka kräkkää tämän pelin ensimmäisenä. Ihan siistejä juttuja, mutta pisteen annan sulle siitä joka tapauksessa, koska tiedät kuitenkin mistä oli kyse ja nimi oli niin lähellä, niin Amok Runner oli tosiaan oikea vastaus. Ai et. 7. kysymys. Summer Games Done Quick 2022 maratonissa näytettiin spliceattu DLC-runi, joka on sittemmin poistettu GD-kuun tallennetusta sisällöstä. Minkä pelin DLC oli kyseessä? Mä tiedän tämän. Tää oli hieno tapaus, kun se ensin pelasi sen normaali pelin läpi ja se on kuullut näppäimistä on kalakatus. Ja sitten kun alkoi se DLC-runi ja hävii se näppäimistä äänet kokonaan, se oli Metal Gear Revengeance. Kyllä.
Tai Rising Revengeance, kyllä, aivan oikein. Siis se oli legendaarinen tapahtuma ja ihan en halunnut laittaa tähän kysymyksen tai mihinkään sen runaajan nimeä sen takia, että no obvious, mutta jos joku sen haluaa löytää, niin se kyllä löytää. Se on aika jännä. se koko tapahtuma, se on jotenkin erikoinen myös se kommentaari siinä sun muuta, että en ole ihan suurin fani, että mitä siinä tapahtuu, mutta siis loputon kontsa, musta tuntuu. Niin. Mahtava setti. Joo, 8 kysymys. Hollow Knight eniprosenttia komistaa temput, kuten inventory drop ja seinien läpi vipujen lyöminen, jotka korjattiin päivityksessä pois. Eikä niitä voi live-patchissa enää tehdä. Mitä down-patchattyä versiota Hollow Knightista runataan eniten? Sinä nyt halusit laittaa tuollaisen down-patch-kysymyksen ihan varmaan sen takia, kun sä oot ladannut 400 gigaa eestä down-patchia tässä. Sanotaan, että se on aika keskeinen aihe ollut mun elämässä nyt lähiaikoina. Oliko se 1.2.2 vai 1.4.2? Se on se kysymys. Siinä on 4 numeroa, voin sanoa. Se on. 2 siinä oli paljon, sen minä en muista. 1.4.2.2. Lyötkö lukko? Kyllä. Se on väärin. 1.2.2.1 on se, mitä runataan juurikin ainakin eniprosentissa kaikista eniten sen takia, että se on tulipallo. Siinä toimii just inventory drop ja jotain tornaria. Tämä nyt ei ole ihan 100%, mutta joku mun mielestä oli ottanut puhetta, että Queen's Gardens Acid Skip on vaikeampi, jos ei mahdoton, niin kuin nykyään, niin se toimii kaiketi paljon helpommin tuossa 1.2.2.1 nimenomaan, joka on se syy, minkä takia. Se nimittäin nopeuttaa tuota runia aika paljon, niin kuin tosi paljon se. Tiedätkö mistä siinä on kyse? Kyllä, se on se. Siinä ei haeta sitä, onko se osmastier, että pystyisi uimaan siinä hapossa, kun siinä tehdään se hyvin tarkka tuo syöksy. Joo. Sen yhden seinän ali ja sitten kopataan seinästä ja potkastetaan ylös. Joo, siinä siis pyritään pikselin tarkkaan niin kuin kohtaan sitä seinää laskeutumaan, että siinä on tarpeeksi aikaa ladata se dashi sinne vasempaan suuntaan. Tarkka, hyvin tarkka. Mm. Joo, siitä et ikävä kyllä pistettä saa, mutta se on vähän kaulaa noille kuuntelijoille sitten. 9 kysymys, toiseksi viimeistä viedään. Sun suosikkipelit. Dark Souls 1, 2 ja 3. Runnatuimmat kategoriat on kaikissa eniprosent. Järjestä eniprosent runit järjestyksessä nopeimmasta hitaimpaan. Eli 1, 2 ja 3. Okei. Mitenkä se on? Niin se on eniprossa, siinä on wrong warppeja. Mä voin spoilata. Se on 1, 3 ja 2. Se on 1, 3 ja 2. Mä voin spoilata, että tässä ei ole väliä, että käytätkö sä nyt Dark Souls 1 sitä remasteria vai sitä ihan alkuperäistä, koska ne on niin kuin joka tapauksessa samassa kohdassa. Mitä sanoit? 1, 3, 2. Kyllä. Se on aivan oikein. Se pitää juuri paikkaansa. Se on oikeasti sun suosikkipelisarja. Näköjään. Pitääpä pelata taas uusiksi. En todellakaan pelaa. Joo, se ykkönen, tarkistetaanpa. Ykkönen on mun mielestä vähän vajaa 20 minuuttia. Tarkistamme. Joo, siinä on niitä wrong warppeja. Dark Souls. Joo, ykkönen on 20 minuuttia, 3 on muutaman minuutin siitä yli ja se 2 on yli 50 minuuttia, niin kuin VR mukaan siis. Kaikki, että se on ihan huomattavasti. Kaikkein toimivin Dark Souls ilmeisesti. Se on kaikista, niistä ei voi murtaa. Mä en itse asiassa yhtään tiedä noista runeista yhtään mitään, että mä en tiedä, että mihin ne niinku perustuu, mikä siinä on se, niinku se pelin läpäisemistriggeri, mutta kyllä aivan oikein, eli 1, 3 ja 2 on se järjestys. Se on ihan hyvä suoritus. Yllättävän hyvä. Sitten viimeinen kysymys. Ehkä meemikkäin kaikista. SpongeBob SquarePants Battle for Bikini Bottomissa on runin rikkova glitchi nimeltään Lag Clip. Lag Clipin konsistentiksi saamiseen kehitettiin eriskummallinen valmistelu. Miten se tehdään? Tämähän on se legendaarinen. Kaikkihan pitäisi tämä tietää, että siihen hierottiin ketsuppia siihen levyyn. Kyllä. Mä olen kirjoittanut siis tähän vastaukset, että levyn pohjaan hierotaan hikeä tai ketsuppia. Ja se on aivan oikein. Minä muistan vaan sen ketsupin tuosta kyllä. Joo, kyllä. Tästähän on siis
semmoinen dokumentti olemassa YouTubessa, mistä se tyyppi, joka keksi tämän tekin, oikein niin kuin selittää siinä, että mistä sille tuli se mieleen. Mä en muista tarkalleen, mutta siis sehän alkoi alun perin siitä, että se kaivoi siis ihan kesken runin niin kuin lähmäsillä käsillään kaidalosta kunnon gamerkankit ja lähmisen levyn pohjaa ihan täyteen sitä. Ja sitten se onnistui se lääkeklippi. että ihan huikea niin kuin ajatuksen juoksu kyllä kieltämättä, mutta hei, pitää respektaa hustlee. On kyllä, niin kuin, mikä ajoi miehen tähän tilanteeseen. Se on vähän paha, en tiedä itsekään, mutta näin siinä kävi. Ja kyllä, se on aivan oikein, mä annan sulle tuosta pisteen. Ja se tarkoittaa sitä, että sun suoritus on 7/10. Se ihan mun mielestä hyvä, että sulta jäi nyt puuttumaan se Resident Evil 4 kysymys. Se oli lähellä kyllä. Ja slygolds.com kysymys ja Hollow Knightin downpatchatty versiokysymys, plus se plussapiste, jonka olisin antanut, jos olisi tiennyt, että Quitar keksi sen Lava Tubeskin. Niin. Joo, ihan mun mielestä aika hyvä suoritus. Nimittäin mä tein tämän testin, kun siis tietovisaan mä rullasin parille muullekin ihan vaan sillä niin kuin testimielessä, että tämä sitten menee mukavammin tässä podcastissa. Niin tämä on kyllä ihan niin kuin parempaa päätyä tämä sun suoritus tässä. Uskomatonta. Ei ole pelkkä hattu. Joo. Sä oot varmaan ollut speedrun-skeneessä mukana sitten tai jotain. En tarpeeksi. Etpä joo. Se on jo 7/10 plussasta on mun mielestä kyllä ihan hyvä suoritus. Tein semmoisen vähän erityylisen kisan tästä, tai siis niin kuin tietovisan yhdessä toisessa Discord-puhelussa, mistä osallistujista ei puhuta, koska palkintona tämän tietovisan voittamisesta oli shoutoutti, niin mä puhun ainoastaan nyt siitä voittajasta, eli Alaposta, joka ryösti 6/10, ja tässä oli säännöt nimenomaan sellaiset, että se kuka huutaa ensimmäisenä vastauksen, niin saa siitä pisteen. Ja ne loput osallistujat nyt jää nuolemaan näppejä. Te tiedätte kyllä, keitä te olette, mutta olisi kannattanut voittaa. No ei vaan, mutta siis joo, ihan hyvä suoritus, saat tulla ylpeä 7 pisteestä. Postailkaa Discordeihin montako liikenee, niin saadaan vähän erotellaan jyvät akaanoista. Joo, tuossa äsken kun kerkesit vähän kyllä niin kuin vihjaamaan. Sivuamaan. Joo, että mulla on 400 gigaa vääriä versioita tietokoneen roskakorissa, niin joo, pitää paikkaansa. Viime jakso tuli ehkä vähän ronskilla kädellä kiroiltua niin sanotusti. Siitä pyydän oikeastaan anteeksi, mua alkoi itseäni hävettämään se. Ja nyt nykyään tätä myötä, jos menee kuuntelemaan sitä aikaisemman jakson alkua, niin sinne on lisätty pieni kiroiluvaroitus, että jos sitä ei halua kuunnella, niin sitä koitan olla, ettei sitä tapahdu enää. Mulla oli vissiin ehkä vähän tunteet pinnassa Baldur's Gatein kanssa viime jaksossa. Mutta nyt on tosiaan, kun projekti lähti siitä käyntiin, että se oli pakko löytää semmoinen downpatched versio siitä pelistä, mikä toimii, koska se nykyinen live-klientti ei sovi speedrunaamiseen, koska siitä on poistettu liian monta eri temppua, mitkä on runille aika lailla pakollisia. Niin, kun rupesin kaivelemaan sitä downpatchettua versiota, niin ensin aloitin patch 2, eli siis todella aikaisesta versiosta, jossa huomasin, että siinä on sitten omat ongelmansa sen performanssin kanssa, plus sitten siihen peli on lisätty sellainen cutsceneista hahmon vaihtaminen cutscenein kesken on lisätty joskus vasta patch 3, joka vaiheutti sen, että 2 ei voi käyttää, 140 gigaa roskikseen. Seuraava patchi, mä kokeilen 5. patchin hotfix 17 mielestäni, tai jotain tällaista, jossa oli sitten puolestaan tämmöinen save state-ongelma, ettei pystynyt jostain syystä lataamaan aikaisempaa filua, mä luulen, että se saattoi ehkä jotenkin johtua mun aikaisemmista tallennuksista, jotka ehkä vähän clashas niiden
datojen kanssa tai jotain. OK, 140 gigaa taas roskikseen. Sitten mä koitin ladata jotain toista patchia, jonka mä itse kävin kaivamassa depotista ilman, että kukaan sitä mulle suositteli. Ja mä epäonnistuin siinä ihan puhtaasti, koska mä vahingossa latasin sen live-clientin, koska mä en osannut laittaa sitä oikeaa numeroa siihen. Se on oma moka. 140 gigaa taas roskikseen. Mutta nyt mä löysin viimein. Mikähän hitto tämän nimi olikaan, tämä hotfixin nimi. Tämä on, sanoisin, patch 5 hotfix, varmaan 14 tai 13 jomminkummin. En ole ihan 100 varma, että kumpi, mutta joka tapauksessa nyt tuntuu, että nyt on semmoinen versio, mitä pystyy speedrunaamaan. Siinä toimii käytännössä kaikki. Ja sitä runia on tosiaan vähän muokattu aikojen saatossa niitä stratteja sillä tavalla, että sen pystyy vetämään tosi nopeasti, mutta ne uudet stratit poistaa siitä yhden aika hauskan sattuman, missä lempataan yksi kaveri jontkaa. Niin mä ajattelin, että pitää kyllä koittaa runata sillä stratilla, koska se on veikeämpi sitten vauhtijuoksussa, joka on tässä. Kuun vaihteessa. 3 viikon päästä on vauhtijuoksu. Pikkusen alkaa kyllä hypettämään. Niin 3 viikon päästä huomenna. Baldur's Gate on käytännössä tällä hetkellä siinä kunnossa, että ei tarvitse mitään muuta kuin saa se alle estimate ja all good. Ja siihen on aika paljon aikaa, joten ei haittaa minua ihan hyvillä fiiliksillä. Se on hyvä, että sulla löysit vihdoin ja viimein sen oikean sieltä. Kyllä, aika on kyllä ollut toi patchien etsiminen, mutta sivusta seuraajana on tullut vähän semmoiset empatia-rintakivut tuon pelin kanssa. Vähän alkoi ärsyttämään kyllä jossain vaiheessa. Siis tuossa down-patchaamisessahan ei varsinaisesti ole mitään muuta pahaa kuin se, että se on oikeasti 140 gigan peli. Että jos se versio on huono, niin seuraavaa koittamaan vaan. Ja siinä menee taas se 4 tuntia, 3 tuntia, riippuen vähän sun netistä. Niin se on vähän, se sanotaan vähän, että söi miestä. Se oli vähän kyllä snadisti söi miestä. Ja sitten varsinkin kun lataa jotain tuommoista, niin se tietysti kuormittaa koko kaista, niin siinä ei ihan kauheasti tehdä koneella yhtään mitään. Jos haluaa katsoa striimiin, sitä katsotaan niin kuin 360p-nä. että se on vähän raffin näköistä settiä, mutta nyt ei tarvi onneksi enää sitä. Ei tarvi muuta kuin saada estimate alle serune ja kaikki on hyvin. Siitä muuten puhe oli. Minunhan pitää opetella Final Fantasy 10 uusi skippi. Siinä kävi vähän hupsis-tupsis. Minä ajattelin, mikäs päivä minä ajattelin, että minäpäs nykäsen tästä nopein 10-tuntisen pelin tässä, niin taistelin itseni Blitzballin läpi ja lähdin kohti tätä suurta ja himoittua Mushroom Rock Road skippiä. Niin siinä sitten harmikseni huomasin, että tämmöinen hahmo kuin Klasko istuu siinä tiellä ja sanoo minulle, että älä mene sinne. Ohjaa minua koko ajan sinne niin kuin pelin niin kuin alkuperäiseen suunniteltuun suuntaan. Sitten minulle välähti, että minunhan pitää opetella se Klasko-skippi ennen sitä Mushroom Rock Road skippiä. Mikä se oli se homma? Se jää sulle viittomaan tietä siihen. Mutta eikä se ole sulla ennen ollut siinä, sitä mä ihmettelin eniten. Joo, se on tuon cutscene removerin ominaisuus. Että se tekee sulle sen Klasko-skipin suoraan siihen. Huijaus. Klasko-skipissähän skipataan se cutscene, että sinä työnnetät itse sen triggeri yli, se aktivoituu se cutscene ja siinä aikana sä juokset sinne ruudunvaihdokseen. Sitten juokset takaisin siitä. Onko sulle selvinnyt, miten se Klasko-skippi tehdään ilman CSR-stä? Kyllä se on selvinnyt. Siitä on hyvin helpot ohjeet ja ei se vaikealta näytä, että minun pitää kiilata ihteni sen yhden vartijan ja seinän nurkkaan painaa kävelypohja ja sitten semmoinen näpäytys, oliko se ala oikealle, ja puhua sitten sen vartijan takana olevalle äijälle. Niin se lähtee sitten sitä kipittelemään aikanaan ja työntää sen katsin triggeri yli. Aivan. No ei tuo nyt kuulosta ihan hirveän pahalta, mutta tietysti siihenhän menee kyllä yksi runi aina hukkaan ennen kuin sä älyt, että tälleenhän tämä on joku uusi juttu. Mitä se nyt 3,5 vai 4 tuntia, kun mulla oli mittarissa siinä kohtaa. Se vähän ärsyttää. Ei kun peli kiinni ja Jump King tuli. Jump King, sitä on siitä lähtien pelattukin. Mä muistan, kun sä pelasit sitä just samana päivänä, kun mä olin matkustamassa takaisin sieltä Savonlinnan mökiltä silloin pääsiäisen jälkeen, niin
Mä katsoin siinä mökillä sitä sun striimiä, kun sä pelasit sitä 10 jonkun aikaa, jonka jälkeen mä lähdin kaupunkiin, että pääsin niin kuin juna-asemalle ja tälleen. Ja sitten kun mä seuraavan kerran avasin puhelimen, niin mä näin sulla stream-title vaihtunut ja se pelataan Jump Kingia. Titlessä lukee Vituiksi meni tai jotain tällaista. Victor Mike. Joo, jotain tällaista, että joo, pilalle meni. Se oli semmoinen, että aha, okei. Ok, hyvä meininki. Niin, jos se ei ala onnistuminen, pitää Cutscene Removerin seksi ajaksi pialle. Joo, aika outs. Ne ei voi mitään, se oli knowledge check. Katsottiin, että tietääkö äijä. Ei voi minkään. Jump King on kulkenut nyt. Minä olen ruvennut sinne taistelemaan sitä tuulisykliä kiinni ottamista. Minä olen nyt saanut ykköstuulen kiinni siinä. Nämä on kahta tuulisykliä vaille noppenta mahdollista. Se on, montakos sekuntia se on se sykli? Kokonainen sykli oli se vähän päältä 13. 13. Eli jos sä haluaisit seuraavan syklin siitä, niin sun pitää kiristää sun aikaa sinne lumituulialueelle. Se just se 13 sekuntia. Kyllä, se on aika paljon. Nopeimmilla minä olen päässyt siihen aikaan siihen ruutuun, kun se tuuli kääntyy oikealle, eli sitten olisi 7 sekuntia höylättävää pois. Sitten siihen lyöt tuon ikkunaskipiin, se on 4 sekuntia pois heti. Joo. Että alkupelistä ei tarvitsisi kuin se 3 sekuntia enää sitten viilata poikki, jos se menee niin hyvin sitten. Sitten oltaisiin 0 syklillä. On ollut tosi mukavia. Minähän pääsin alle 5 minuutin ajan niin sillä 4.57. Ai että. Se on kyllä. Hitsi kun äijä kirii. Se on hauska nähdä, että sulla on motivaatiota siihen, mutta samalla sitten mulla on korvan takana se, että kyllä mulla ei ole itselläni yhtään motia pelata sitä peliä, kun se on niin rankka. Se on se perinteinen efekti, minkä sen kanssa on. Enpä jaksa pelata Final Fantasy 10, että kun sen mä nukutin se 9-10 tuntia, kun se aloittaa, niin pelaanpa tässä 7 tuntia Jump Kingia sitten. niin, se on paljon vörtimpi käytetty se 7 tuntia. Ei, ymmärrän kyllä täysin, se on aikamoinen aikainvestointi se F10, varsinkin silleen, että sitten sen aikana, jos ei onnistu se runi, niin se on kokonaan, se on kertalaakista, että ei tarvi tavallaan miettiä, että onnistuuko tämä runi vai ei, mutta Jump Kingin aikana voit sen 7 tunnin, siis 7 tunnin aikana voit Jump Kingissä saada kuitenkin aika paljon tehtyä monta eri runia ja monta yritystä ja kaikenlaista. Paljon kehitystä tullut siinä ajassa kyllä. Se on niin lyhyt runi. Se on ihan veikeä homma, mutta mulla on vaan ikävä kyllä semmoinen mentaali-issue. On kyllä skill-issuakin, mutta se on semmoinen mentaali-issu, että mä suutun sille pelille paljon enemmän kuin muuta, niin sitten mä en jaksa sitä hirveästi pyöritellä pienissä erissä. Henkinen nyt on ihan kauhea hinku on kyllä pelata sitä CTR, että voi olla, että Jump Kingille menee hetken aikaa ennen kuin sitä nyt alkaa. CTR meidän pitää kyllä kaivasta naftaliinista. Pitää oikeasti tekee mieli vaan ihan sairaasti pelata CTR just nyt, mutta ehkä se siitä hellittää, kun pistää vähän Baldur's Gatein päälle kaikenlaista. Joo, se on se sait myös Jump Kingissä, kun sait sen ykkössyklin kiinni, niin sä teit myös PB:n sen mukaan, etkä vaan? Joo, kyllä. Siinä jäi vaan sitten taisin kuspissiä sen kakkostuuliskipin sitten. Niin. Siinä se on ollut vähän ongelmana välillä, mutta nyt minä olen saanut pari yritystä, jotka on mennyt torniin asti, että minä olen saanut kaikki tuuliskipit ja kappeli on mennyt siedettävästi ja on liukasteltu sen jääalueen läpi, mutta se tornissa pupeiltaa, kun kädet tärisee niin kovasti. Niin, se alkaa jännittää, kato, se on yleinen ongelma. Mä oon vaan todennut, että tuo peli on vaan tuommoista huumetta, kun on hirveä vauhti päällä, että hirveä jännitys ja hirveä hyvä olo, vaikka se runi menee pieleen. Niin en ymmärrä, se vaan toimii. Voi kumpa kokisin tuon saman euforian Jump Kingin kanssa. Peli päälle ja hankaamma. Paljon sun PP oli siis? 4.57. Sub 5. Ootko saanut noita Sub 5 runeja sitten sen koomi maaliin vai se vaan? Se on minä vaan aina yrittänyt saada sitä kunnon ykköstuulen runia tulille, niin se on aina sitten, jos se
kuseksii nilikoille siellä kappelissa tai tuolla jääalueella, niin se saattaa lähteä takaisin alkuruutuun. Jep, se mulla ainakin jotenkin, mulla on semmoinen käsitys, että jos sä haluat saada sen ykkössyklin kiinni, niin se on niinku yhdestä ihan pienestä mokaasta kiinni siellä alkupäässä ja sitten ei viitti enää jatkaa enää. Ei itse asiassa, siinä saapi möhlätä jonnin verran jopa. Jaa, että se on niinku tämä viemäriskippi antaa niin paljon se antaa jopa muutaman sekunnin niinku aikaa möhläillä siinä. Ja sitten minä olen saanut sen ykköstuulen niin kiinni sille, että minä en ole saanut piippuhyppyä ekalla, kun on mennyt ikkunasta. Niin. Että on yrittänyt vielä laittaa niitä molempia samaan. En vielä, että sitten jos lähdetään nollaa hakemaan, niin sitten pitää mennä ikkunasta jo. Okei. Ei tarvi aivan hulluna uhrata sitten sitä, että maksimit tai ei mitään. Niin, se on se ikkuna minä jätän ihan sitä varten, että jos on möhlin kovasti siinä alussa, niin esimerkiksi sen piippuhypy. Kun se, miten coachilta Fasulta on saanut dataa, niin piippuhypyn kuseminen on joku 11 sekuntia, minkä menettää siinä. Niin minä olen saanut sen sillä piippuhypyllä takaisin sitten sen muutaman sekunnin ja sillä kerännyt vielä sitten. Joo, se on mulla edessä sitten sen sellaisten asioiden keksiminen. Heti ekana lähdet opettelemaan ikkunahypyä. Ekana pitäisi varmaan ladata se save state body siihen. Joo, sitä se on varmaan se on, ettei tarvitse joka kerta mennä aina uudestaan sinne. Kasu on kanssa pelannut nyt sitä taas jälleen kerran. Sillä oli jostain syystä pieni paussi, mutta nyt se on palannut taas linjoille ja ihan samankaltaisia 10 tunnin päiviä se on vetänyt taas. muutama tunti. Joo, siihen jää koukku. Se on niin koukuttava peli. Ei mulla oikein muuta niinku selitettävää sille ole. Siihen jää koukkuun vissiin, mutta ehkä sitä pitää ensin jo osata ennen kuin siihen jää koukkuun. Se on jotenkin tuntuu semmoisena hirmun rankkana kokemuksena se sen ensin opettelu ainakin omasta puolesta. Se on varmaan samanlainen asia kuin tuo lukion kemian, fysiikan, matematiikan opettaja tokasi jollain pitkän matikan tunnilla, että matikkaa ei saa laskea kotona kuin maksimissaan 203 tuntia, muuten siihen jää koukku. Siihen jää koukku. Yksi parhaimpia asioita, mikä aina pääsiäisen jälkeen liittyy, josta itse en ihan kauheasti harrasta siihen osallistumista, mutta asia, mistä silti nautin, on aprillipäivä. Oliko kokemuksia aprillipiloista mahdollisesti tänä vuonna sulla? Joo, bustasin monta niitä. En luottanut keheinkään. Se on. Mutta yksi kaikista parhaimpia, mitä tuli mieleen, oli Kasu juurikin, mistä aikaisemmin mainittiin myöskin, niin teki tällaisen State of Kasu-podcastin debyyttijakson, pilottijakson tuossa aprillipäivänä. Ja se löytyy, onko se ihan vapaassa jaossa YouTubessa, taitaa olla Kasu? Se taitaa olla Kassovarin kanavalla. YouTube. Kyllä löytyy, joo. Se on Siellä oli pieni State of Basic cameo. Se oli aika veikeä. Kannattaa käydä kuuntelemassa se sillä asenteella, että se on läpällä tehty. Se oli kyllä hyvää kuunneltavaa. Itse kyllä ainakin tykkäsin. Se ihan niin kuin kunnon panos, ihan siis oikeasti kunnon panos tuommoiselle niin kuin pienelle aprillipilalle, joka on vielä niin obvious aprillipila kuin mahdollista, että ei varsinaisesti kukaan tule ikinä jäämään siihen kiinni, mutta silti kunnon panos. Ja tykkäsin tosi paljon kuunnella sitä. Mitä hitsiä, mitä kaikkea tuli tuossa aprillipäivänä? Ihan niin kuin en olisi niin kuin varsinaisesti sanonut kenellekään yhtään mitään tänä vuonna. Tai siis niin kuin yrittänyt niin kuin napauttaa ketään, mutta se oli kyllä tosi hyvä. Se oli toisaalta hauska kanssa, koska siinä State of Kasu nyt ihan niin kuin en spoilaa, jos joku haluaa käydä kuuntelemassa sen loppuosan siitä, niin se oli hauskassa semmoisessa niin kuin jatkumossa siihen faktaan, että mulla oli sitten silmä mustana sen koko seuraavan viikon. Meillä oli semmoinen pieni, täällä semmoinen suljettu snappiryhmä, missä mä aina välillä jaoin kuvia siitä, kun mulla on kaikki sateenkaaren värit siinä mun silmäympäryksellä. Niin. Jatkuva semmoinen
jatkuvaa läppää oli juurikin se, että oppiipahan se kasu nyt sentään, että ei kannata mennä meidän reviirille. Ei kannata olla kilpailemaan. Joo, ei kannata silleen hirveän tosissaan painavaa, että jos meille tulee joku sisarpodcast, joka keskustelee vähän näistä samoista aiheista, niin me otetaan kyllä ihan tervetulleeksi. Olisi hauska tehdä pientä yhteistyötä toki kanssa, jos joku jotain tällaista hommaa Kilpailu tekee myös hyvää. Joo, kyllä. Ja on muutenkin silleen ihan kiva varmasti jutella ihmisten kanssa, jotka tekee vähän samanlaista settiä. Siitä puheen ollen myöskin, kun meillä on aina jokaisessa jaksossa vieras, niin meillä on myöskin vieras yllättäen tässäkin jaksossa, ja me ollaan kutsuttu Ahmad, suomalainen speedrun-legenda, tänne studioon tällä kertaa. Ja Ahmad tulee sitten kertomaan omasta speedrun urastaan ja kokemuksistaan sun muusta, että pitäisikö kutsua mies sisään? Päästetään tähän ukko sisälle. Päästetään sisään. Ei muuta kuin ovea auki sieltä suunnasta. Tervetuloa State of Spacein studioon, Ahmad. Tervetuloa, olemme palanneet. Studioon on otettu nyt uusi vieras jälleen kerran ja tervetuloa siis Ahmad. Jos haluat ihan nopeasti kertoa vähän, että kuka oot ja mitä teet, niin nyt olisi aika hyvä tilanne sellaiselle. No joo, kiitos paljon. Nimi on tosiaan Ahmad. Netissä pyörii Twitterissä, Twitchissä sun muussa. Speedrunneri. Ollut 2016, vähän ehkä jopa aikaisemminkin, mutta 2016 läksi niin kuin alkamaan tämä speedrun-meininki ja lähinnä siihen keskittynyt nyt nykyvuosina. 2016, siitä on ihan jonkun aikaa. Jep. Onko sulla mahdollisesti jotain semmoista niin kuin pääpeliä tai jotain, mistä ihmiset tunnistaa sut normaalisti? Joo, ihmiset yleensä tunnistaa Mega Man-sarjasta. On runnut lähinnä kaikkia Classic Mega Maneja, en niinkään näitä uudempia tai X Mega Maneja, mutta kumminkin siis jos puhutaan Ahmadista, niin yleensä tulee Mega Mani mieleen. Sekö lähti ihan sitten Mega Manista? Sä oot kuitenkin ymmärtääkseni aika retromiehiä. Juu, GDQta katsellut varmaan Games Done Quick monelle tuttu, niin niitä tuli katseltua ja sitä kautta niin katseltiin näitä Mega Man runnereita lähinnä sen takia, koska se oli semmoinen peli, johon pystyi samaistua. Joskus nuoruudessa niitä tuli mätettyä niin paljon, että sitten piti valita peli, jota jaksaisi pelata mahdollisimman paljon ja useasti ja moneen kertaan. Sitten meni tähän Mega Maniin ja siitähän tämä koko rumpa sitten läksi. Mikä se olisi sitten se ensimmäinen klassinen Mega Man, mikä sitten napaattiin siihen työstä alle, että niitähän on kuitenkin 11, kun niitä on. No se oli tämä klassikko Mega Man 2, mikä yleensä on se kaikkein ensimmäinen, aika monelle itse asiassa se ensimmäinen. Ykkönen skipattiin, ei omassa nuoruudessa, mutta aika monet sanoo, että ilmeisesti se ensimmäinen oli aina 2 ja lähtenyt siitä sitten runnaamaan. Itsekin aloitin emulaattoreilla joskus aikoinaan, aikaisemmin kuin 2016, mutta nykyään on kaikki vehkeet ja vempereet jo hankittu, että nykyään pelataan ihan jo oikealla konsoleilla ja siihen liittyvät ongelmat on se tullut mukaan, että joskus saattaa peli kaatua ja Klassikko. niin. Sulla oli lapsuudessa kuitenkin ensimmäisiä konsoleita toi Nessi vai? Joo, vaikka siitä myötä tuli sitten enemmän kyllä PC-pelejä, jos totta puhutaan, mutta perhe osti tosiaan Nessin. Sitä ennen oli kyllä vanhemmilla oli jonkinlainen ping-pong-pelikone myös, mutta ilmeisesti se myytiin pois. Ihan siis peruspongi. Joo. Ja Amigakin löytyi vielä. Oho. Et ole Amigalla kuitenkaan, et ole säilyttänyt sitä harrastusta. Ei, se ikävä kyllä loppui aika lyhyen, kun tuli ihan kunnon 386 PC. Se on nice. Mutta jos tosiaan se Nessi on jäänyt semmoiseksi ehkä sulle vähän rakkaammaksi konsoliksi, niin olisiko sulla ollut siellä, mitä sanoit, Mega Man 2 oli se, mitä olet eniten runnannut, niin onko se niinku ihan sitten niinku mieli speedrun pelistä kanssa? Ei se enää ole. Se oli vähän semmoinen alkuinnostus, josta se koko homma läksi. Tosiaan se grindi nyt kesti monta vuotta, mutta sitten piti vähän niin kuin laajentaa tätä repertuaaria ja alkaa pelaa muita. Tosin Mega Man-peleissä pysyttiin aika kauan. Niin kuin mä sanoin, mä oon pelannut kaikki 12 Classic Mega Man-peliä. Nyt on 12.
Puhun paskaa heti alakkuun. 1-11, sitten on vielä tämä Mega Man ja Bass tai Rockman and Forte, joka aika monet unohtaa, niin joo. Sen jälkeen sitten, kun tämä klassikkosuoritus oli tehty, niin siirryin näihin X-peleihin vähäksi aikaa, jotka nyt ei ihan samalla tavalla maistunut hyvältä. Oishan niitä mitä Battle Networkia ja Zero-pelejä vielä testattavana, mutta olen koettanut pari viime vuotta sitten vähän laajentaa tätä speedrun-hommaa ja mennyt vähän toisiin retropeleihin ja vähemmän retropeleihin. Koettanut myös vähän modernia pelejä siinä samalla. Mitäs kaikkea on tarttunut mukaan sitten nyt? No, Death's Door oli yksi aika moderni Unitilla tehty semmoinen Diablo-perspektiivistä kuvattu seikkailupeli, joka oli hauska. Siinä on aika hurjia klitsejä kyllä, mitä piti opetella ainakin siihen kategoriaan, mihin minä alun perin se runi opettelin, mutta sitten mä koitin ihan satunnaisesti Dark Souls remasteria ihan vaan sen takia, että vedetään ihan random joku runi. Ihan toinen. Syvään päätyy. Jep. Ihan toinen siis. En ollut koskaan tämmöistä edes miettinytkään aikaisemmin, mutta testataan jotain tämmöistä ihan randomia ja katsotaan, mitä sitten tulee. Ja, kyllähän se taas mennä ihan top 10 asti. Siinä on vissiin monta sataa runneria silloin, kun mä pelasin. Että se oli ihan hyvä se eniprosentti runi, minkä mä vetäisin. Tosiaan nykyään on varmaan jo 30 tai 35. En tiedä, monessa sijoitus siellä speedrun leaderboardeissa tällä hetkellä on, mutta siihen nähden, kuinka vähän miestä pelasin, niin, ja kuinka tuntematon siis tämmöinen peli kategorian tai speedrunina voi olla, niin ihan hyvin tämmöinen platformeri-pelaaja kyllä sitäkin pelasi. Kyllä tuo näyttää, että 39. olisi tällä hetkellä. Että joo. ja kuitenkin tuo aika 22 ja 27, niin se ei kuulosta jo semmoiselta niin kuin ihan suoritukselta. Joo, kyllä. Siinä oli pari semmoista temppua, missä piti ihan framein tarkkuudella tehdä jonkinlainen väärä varppi, joka sitten hyppäsi koko pelin loppuun periaatteessa, että siinä kesti sitten opetella ne asiat kyllä oma aikansa, mutta aika hyvä aika. Mä oon tyytyväinen siihen, mikä nyt tuolla leaderboardilla tällä hetkellä siitäkin pelistä löytyy, mutta niin kuin sanoin, fokussi on tosiaan niin kuin tasoloikka, niin toihan on tietysti ihan eri asia. Jaksoit kuitenkin aika paljon panostaa siihen sitten ymmärtääkseni, jos se et ole kuitenkaan niin kuin ehkä tuon semmoisen niin kuin action RPG niin kuin genren runaajia, mutta sillä, että jos jaksoit siihen top 10 grindata sen kuitenkin, vai oliko se niin kuin ihan muutamasta runista kiinni sitten kuitenkin? No, kyllä siinä oma aikansa meni. Emme pari viikkoa ehkä meidän runnaihin, se kovin paljon yleensä mennyt. Mä oon vähän semmoinen henkilö, että jos mä alan grindaamaan jotain ja se alkaa maistua niin kuin hyvälle, niin sitten se grindin kestää tosi pitkään. Ja vaikka tosiaan kaikki tämmöiset leaderboardit sun muut, niin en mä oikeasti niistä välitä. Tosiaan vertailen omia aikoja sen verran, että niin kuin missä minä siellä sijoittuisin, mutta sitten en kumminkaan jaksa upata niitä omia runeja sinne ihan saman tien heti, että se on jotenkin maailman elintärkein asia saada se hyvä ränkki siellä, mutta se aika oli kyllä ihan hyvä, mutta jäihän siinä paljon parannettavaa siihen aikaan, ja oli ihan kiva nähdä, että kaikki nämä top-runnaatkin tuli auttamaan, että se on muuten hauska yksityiskohta siitä koko Dark Souls-kommunista, koska mä aina oletin, että se on täynnä vähän niin kuin, kun itse olen jo vähän vanhemman luokan retropelaaja, niin Dark Souls on, mä ainakin käsitin, että siellä olisi tullut paljon semmoisia tosi nuoria runnaajia vastaan, jotka alkaa huutelemaan, että näin tehdään asiassa sun muuta, mutta se kommuni itse asiassa todella ystävällinen, ja ne otti vastaan hyvin ja antoi ohjeita, ja oli valmis auttamaan, niin voin ihan niin kuin hyvin mielin sanoa, että sekin speedrun-kommuni siinä, missä kaikki tähän mennessä on ollut, niin todella ystävällistä ja halunnut auttaa uusia runnaajia. Äkkisiltään kuvittaisi kyllä, että Dark Souls-porukka on vähän semmoinen, haha, get good. Niin, nimenomaan. Peli-idea pysyy siellä speedrun-porukassakin, mutta se on hyvä kuulla, että siellä on tuommoinen mukava ja auttava yhteisö, kun se sitten innostaa pelaamaankin ihan erillä lailla sitten. Näin on.
Sanoit, että pahemmin jaksa submittailla aikoja, jos sä et ole ihan hirveän tyytyväinen vielä omaan aikaan, niin kuulostaa siltä, että sä oot vähän ehkä itsekriittinen, niin tuleeko se jostain siitä, että sä oot mahdollisesti jossain Megamanissa niin kuin sitten ihan maailmanluokan runaajia vai onko se enemmänkin semmoista, että et ole vaan, niin kuin, ei ole vaan ollut tapana submitata aikaa ennen kuin oot tosi tyytyväinen siihen? No joo, se johtuu lähinnä siitä, jos katsoo striimin jälkeen tai sen suorituksen jälkeen omaa runia, että siellä on kauheilla erilaisia virheitä, että en mä nyt tämmöistä kehtaa sinne submittaa, vaikka siinä ei ole tosiaan mitään vikaa, siis totta kai itse kriittisyys on varmaan huono asia, mikä voi tehdä näissä speedrun hommissa, koska jos sä teet tuommoisen runin jollekin ihan tuntemattomalle, niin se olisi ihan saman tien silleen, että wow, kun oli hieno runi, niin sä oot melkein se ainoa ihminen siellä, joka näkee sen ne kaikki väärät asiat, mitä siinä runissa ei olisi pitänyt tapahtua. Jep. Perfektionismi. Kyllä. Ja siinä pyritään täydellisyyteen, niin ei kai siinä hirveästi voi luistaa sitä. Mutta oliko se tosiaan tuossa sivukysymyksenä, että oliko se Megamani, millä sä oot nyt paljon tutumpi runaaja, niin onko se semmoinen, että sä pyrit siinä, niin kuin, oot sä niin kuin kilpailu ihan maailmanmestaruusajoista vai pyrit siinä olemaan ihan top-runneri? Joo, no Megaman 5 meni ihan suoraan top 5. Se ei enää ole, koska runi vaihtui aika radikaalisti lopussa. Se loppuruni on siitä vaihtunut niin paljon, että siinä pystyy säästämään aika monta sekuntia, että tosi moni runaaja on mennyt sen ajan ohi jo. Niin kuin 26, mitä lie, niin kuin SAP 27 oli tosi hyvä aika pari vuotta sitten, että nyt SAP 27 alkaa olla niin kuin joku top 15 aika, mitä se ennen oli top 5. Niin siitäkin pudottua aika paljon, mutta tosiaan sitten kun mä aloin pelaamaan näitä vähän vanhempia tai uudempia Megaman Classic-pelejä, niin kun Megaman 11 on tietysti se uusin Classic-peli, niin senhän mä grindasin itteni ihan maailmanennätykseen asti. Ja sitten tuli yksi kiinalainen runneri, joka puski sen ajan vielä paremmaksi, mutta mun aika on edelleen niin hyvä, että kukaan ei ole päässyt lähellekään. Tai no, puhutaan 10 sekunnista tai jostain, että se on kumminkin niin hyvä aika, että sitä ei ole vielä kukaan saanut rikottua, niin se on edelleen siis yksi parhaimmista runeista. Ja itse asiassa kun mä runnasin Awesome Games Done Quick, siellä Megaman 11, niin sekin runi oli tosi hyvä, siis maratonruniksi. Ja just silloin, kun mä sitä pelasin, niin olin ihan täydessä tikissä ja niin kun pelannut sitä jatkuvasti, niin se onnistui tosi hyvin. Ja toinen peli, mistä mut tunnetaan tällä hetkellä, on tosiaan toi Megaman Base, tai Rockman Forte, joka tunnetaan siis yksinkertaisesti kaikkein vaikeimpana Classic Megaman pelinä. Ihan siitä syystäkin, kun Capcomi mainitsi, että ne teki niinku tarkoituksella vaikean pelin. Siis ne itse tämän mainitsi, että tämä koko peli on siis Classic-peleistä just se peli, mikä ne teki vaikeimmaksi. Ja jos ei kukaan sitä pelannut tällä hetkellä tai ei ole koskaan kuullut pelistä, niin kannattaa tosiaan kokeilla. Se on erittäin vaikea peli. Ja speedrun tekee siitä vielä vaikeamman pelin, että se on varmaan se syy, miksi koko pelissä ei ole välttämättä niin paljon halukkaita runnereita, mutta se on yksi peli, mitä porukka haluaa katsoa tosi paljon. Koska se on kyllä se on sanottava näin katsojien näkökulmasta, kun minä seurasin sitä sun pelaamista aika paljon, kun sä sitä Rockman Fortea vetelit, niin se speedruni on tosi näyttävän näköinen. Se on, joo. Se on näyttävä ja se on hemmetin vaikea, kun siinä tosiaan se on semmoinen mekaniikka, että sä ostat yhden itemin, jossa periaatteessa tarkoittaa sitä, että jos sulla on vähemmän kuin 7 vai 6 HP:ta, niin sä teet tupla vahinkoa. Jossain peleissä on vähän samalla mekaniikka niin kuin tässä, että se on semmoinen berserker. Niin, nimenomaan. Että ja siis sit se jatkuu vasta joka ikinen stage, tai kenttä, minkä sä vedät siinä pelissä, niin sä vedät ihan älyttömän vähäisellä HP:lla. Että yksi osuma sä oot kuollut. Ja se koko runi on semmoinen. Niin kuin heti kun sä saat sen itemin parin kentän jälkeen, niin se koko runi on sitten lopussa just tommoista. Siis se on kuitenkin, mä en tiedä mikä tämä peli on, mutta niin se on kuitenkin Megaman-peli, niin minkä takia sen nimi on Rockman at Forte? Se Japanissa on Rockman. Joo, Rockman on siis... okei. Joo, se on tosiaan
Japanissa Rockmanin ja sitten meille tullut Megamanina. Ja Forte on tietenkin peissi, eli siis toinen hahmo, jolla voi pelata. Ei ole, monessa Classic-pelissä ei tämmöistä edes ole, että se pystyy sitten sillä toisella hahmolla pelata, mutta Aivan. tämä oli yksi ensimmäisistä peleistä, jossa se oli mahdollista. Ja en tiedä, miksi Capcomi ei ole julkaissut uudelleen kyseistä peliä, mutta kaikki muut Megamanit on tehty Legacy Collectionille. Ehkä se on just, kun se on tarkoituksella tehty niin vaikeaksi, että sitä halutaan panostaa siihen, kun ihmiset pahoittaa mielensä videopeleissä, niin usein nykyään en ymmärrä, mistä johtuu. Mutta sanoit, että siinä pyritetään tosiaan olemaan niillä matalilla HP:lla sen koko runin ajan, niin onko siinä mahdollisesti jotain semmoisia asioita, että kun sä menet hatusta heitetään, niin menet vaikka seuraavaan tasoon, niin täyttääkö se sun HP, jos sä yrität mahdollisimman nopeasti piestä itsesi takaisin henkihieveriin? Joo, joka tietenkin kentän välissä on ihan ilmainen refill, ei sitten tarvitse huolehtia. Ja voi sitä pelata tietysti ihan niin kuin safestykin, että ei tarvitse välttämättä noita kaikkein nopeimpia trättejä siinä käyttää, mutta se on tosiaan se yksi asia. Niin kuin se yksi asia vaaka teki sit vaikein, koska esimerkiksi tämä Any%-kategoria, missä käytetään niin kuin zippe, jos tiedätte, mennään seinästä ylöspäin yhtäkkiä nopeasti, on se on yksi asia, miksi monet runnaat ei tykkää sitä pelata, koska niiden opetteleminen kestää aika kauan. Ja se on itse asiassa harmi. Sitähän voi pelata ilman mitään tämmöisiä ylimääräisiä trikkejä, jotka kyllä kieltämättä säilyttää aika paljon aikaa tai nopeuttaa sitä runia, jos niitä tekee, mutta siis ilman niitäkin, niin se peli on siis vaikea, ihan vaan ton HP-homman takia. Mielenkiintoista. Niin, nehän on nyt zipit. Mitenkäs ne, jos minä oikein muistan, niin siinä piti käyttää sitä jääasetta. Joo. Ja sitten se puskee sinut niinku muutama pikselin seinän sisälle ja sitten siinä oli pause aseenvaihto ja se sitten ampuu sinut. Juurikin näin, eli meillä on semmoinen niin kuin jääseinä, joka mennään seinän viereen, käännetään ympäri, hypätään ja tehdään se jääseinä ja pusketaan itsemme sitä jääseinää vasten, joka sitten taas puskee meidät sinne seinän sisään. Me vaihdetaan jonkinlaiseen lightning weaponiin ja se sitten kun ammut vaan siis seinän sisälle, niin se lähtee sitten zippaamaan Megamania sitä seinää myöten ylöspäin niin kauan kun joko sä pysäytät sen zipin tai lennät tyhjyyteen ja kuolet jompikumpiin. Se on aina vaarana noissa zipeissä, kun nehän on niinku fail safe ja tehty sitä peliä varten, että se jää seinään jumiin. Ja tuossa runissa on semmoinen kohta, mikä periaatteessa kehottaa kaikkia opettelemaan ainakin yhden zipin, koska muuten se joudut odottaa melkein 2 minuuttia. Pelkästään siis semmoinen autoscrolleri-tappelu, mitä sä voit mitenkään nopeuttaa, että muuta kuin zippaamalla sen ohi. Niin se on se yksi zippi, mitä porukka haluaa opetella tai luulisi opettelevan. Mutta siinä on vaan se homma, että sun pitää zipata alaspäin. Ja se tapahtuu silleen, että kun sä oot seinän sisällä, niin sun pitää hypätä 1 tai 2 framein sisällä ja sit käyttää sitä asetta. Sitten sä lähdet zippaamaan alaspäin, etkä ylöspäin. Mutta sun pitää saman tien pysäyttää se zippi, eli pausettaa muutaman framein jälkeen. Tai jos sä menet ylöspäin, niin se on softlocki. Se on aika hassu tilanne. Ja onko nämä on jotenkin semmoisia, onko nämä universaaleja Megaman-juttuja, vai nämä sopii ainoastaan just tähän Rockman? Siellä on pari, niin kuin Megaman 2, siinä on zippejä esimerkiksi, mutta on todella paljon helpompia tehdä. Ei tietenkään, en voi puhua siitä, että olisi mitenkään niin kuin tosta vaan tekemällä tehtyjä, mutta niin kuin Rockman Forte on ihan oma lajinsa kaikissa. Ihan, voitte itsekin kokeilla ja pelata vaikka emulaattorilla sanoa, että kuinka helppo peli se on. Se on ihan omaa luokkaa. Pitää laittaa testiin. Se ei ole pelkästään ne normaalit klassiset Megamanit on minulle jo vaikeita, kun ei ole tullut koskaan oikein pelattua niitä. Niin sitten jos taisi vielä vähän vaikeammalle vääntää, niin saattaa siinä olla vähän helisemässä. Näin on. Mulla on sama, mulla ei oikeastaan yhtään historiaa ton pelisarjan kanssa. Ihan kun minä olen enemmän semmoinen RPG-mies, mutta toi on, on hieno laji. Se kun tuli tosiaan puheeksi noita temppuja, mitä on, niin Megamanit suurin piirtein ainakin ne varhaiset Megamanit, niin nehän toimii aika lailla vähän niin kuin samalla moottorilla, eikö vaan? Niin onko niissä semmoisia universaaleja kikkoja, mitkä toimii
käytännössä, kun sä opettelet ne yhdessä pelissä, niin seuraavassa ne toimii myös. Joo. Joo ja ei. Niin kun 3. lähtien hän tuli se slaidaaminen, eli sä voit liukua, joka nopeuttaa tietenkin ihan hemmetisti koko pelin runnaamista, koska siihen menet yksinkertaisesti nopeampaa slaidaamalla, ja se on sitten olennainen osa niin kuin pelin movementtia, että sä teet sit jatkuvasti, ja koetat pysyä erossa siitä, että sä et hypi niin paljon, vaan jatkuvasti slaidaamassa. Ja sitten niin kuin 1. ja 2. on molemmassa ihan älyttömästi sippejä, ja 1. etenkin on semmoinen erikoinen juttu kuin Ice Pixeli, eli kutsuu sitä jääpikseliksi. Että jos sä saat sen sun lihasmuistiin, sen 1 pikselin, niin sä osaat kaikki zipit siinä 1. sen jälkeen. Se kuulostaa. Luuletko, että se on niin kuin jotenkin helppo tai siis niin kuin tämmöinen aloittelijaystävällinen homma vai että se on hirmu vaikea se 1 pikselin löytäminen? No siinä on nykyään tehty semmoinen niin kuin buffer-strategia, joka periaatteessa, miten se nyt sanoisi, että heti kun kosket johonkin pikseliin tai johonkin tiettyyn visuaalicuehin, niin sen jälkeen laitat sen esineen, joka auttaa sinua sippaamaan, niin se on tehty helpommaksi, mutta jos sä tiedät, missä se pikseli on lihasmuistillaan, niin jos tarvitset tehdä mitään tuommoisia ylimääräisiä, voit tehdä sen zipin niin kuin ihan lihasmuistista suoraan ilman käyttämättä ylimääräisiä tuommoisia avustuksia, mutta se on yksi asia, joka 1. tekee joko helpon tai vaikea, mutta tosiaan se erottaa kyllä top-runnerit muista runneista tosi nopeasti, koska ne ei käytä mitään buffereita. Ne kun alkaa tehdä sippejä, se lähtee saman tien menemään. Siinä ei kestä niinku yhtään sekuntia sen setupin kanssa. Sitten kun mennään myöhempiin peleihin, niin kuin 4., 5. ja 6., niin 4 ja 5. 4. tietenkin tuli tämä charge-mode, latausmode Megamanille, että pystyt lataamaan boosteria. Ja se tietenkin tekee sitten, 4. se ei tee paljonkaan, koska jos siellä lataat sen sun boosterin, 4. se lagaa niin paljon, se Nessin hardware ei kestä sitä yksinkertaisesti, ja sit saa niinku periaatteessa frameja siis siinä menetät, kun peli lakaa sen verran, mutta 4 muuten lasketaan. Niin. 4 muuten ihan niin kuin tosi vaikea peli, mutta sekin ihan suosittua runnattu. Ja siinä ei oikeastaan mitään temppui 4 ole, koska se mun käsittääkseni se moottori vaihtuu. Ja siinä zipit toimii, mutta ilmeisesti se on laskettu silleen, että jos peli tietää, että Mega Man on seinän sisällä jonkin tietyn frame-määrän, niin sä kuolet saman tien. Eli siinä ei ole mitään semmoista enää mitään kalkulaattorit, että se yrittää puskea sut pois, vaan se puskee ja tappaa sut samalla. Niin. Joten minä muistan, että siinä on se joku chippi oli pitkän kierro, että sinä otat vahinkoja sitä iframeilla chippat. Jep. Siinä on yksi. Ne iframeit toimii niihin chippikilleihin. Jep. Yksi ainoa semmoinen niin kuin RTA-zippi, jonka siinä voi tehdä. Ja sittenhän sillä on tässi, joka periaatteessa tekee refight skipping. Niin kuin kaikki tietää, Mega Manissa on nämä robottivaltiaat, jotka tulee uudestaan sitten pitää tappaa pelin lopussa, niin ne pystyy skippaamaan periaatteessa kokonaan kaikki. Mut se on semmoinen asia, mikä niin kun ei ihminen voi tehdä, koska tarvii painaa A tai tyyli joku 100 kertaa sekunnissa. Ei kukaan voi semmoista tehdä. Aivan. Onko tuo haaste? Se on nimenomaan se. Meikäpoika käy vaan turbo-ohjaimen esille. Jep. Mutta ei ihmisen fyysisesti tekemänä. Sitten tuli sen jälkeen 5, joka jostain kumman syystä niin ne teki siitä ihan älyttömän hyvän sen latauspuusta. Eli 4, kun puhun tuossa lagista, että se oli niin huono, niin Capcom teki jotain sille. Ja sehän on ihan älytön 5. Todella hyvä. Mutta samalla ne otti pois sen, että joka kerta kun siellä otat osumaan, niin sun lataus lähtee uudestaan niin kun latautumaan. Että se oli taas niin kun ikävä asia speedrunnain puolelta, koska sun pitää välttää joka ikinen osuma siinä pelissä. Ja totta kai 4, 5, kun on oma tai uudempi tämä moottori, niin se on saanut oikeastaan meemi tämmöisen statuksen nämä pelit niin kuin droppireitistä, koska se antaa niin paljon one-up-elämiä.
niin siinä on tullut semmoinen meemi, että niin kuin sä et voi nähdä Continue-ruutua vitosessa esimerkiksi. Että jos sä näet sen, niin jotain on mennyt todella pahasti pieleen. Ja sitten se 6 on taas semmoinen, josta kaikki tykkää, mutta kukaan haluaa runnata sitä, koska sä et pysty hyppäämään sun slaidista pois ennen kuin sä canceloit sen sun slaidin. Elikkä tässä tapauksessa tarkoittaa sitten, joko sä painat sun hyppynappia 2 kertaa, että sä pysähyt ja sitten sä hyppäät, tai sitten sä painat just vastakkaiselle puolelle, mihin sä slaidaamassa, niin se pysähtyy se slaidi. Kun muissa Mega Manissa se on silleen, että kun slaidaat, sä hyppäät, se hyppää saman tien slaidista. Ja en mä tiedä, mikä tämä Capcomin juttu oli 6, mutta se tehtiin ihan eri tavalla, ja se oli itse asiassa yksi syy, miksi moni ei halua runnata 6, vaikka muutenhan se on hyvä peli. On kyllä melkoinen suunnittelu. Ruuliansi kyllä tehty tuommoisen kanssa, että jos ei pysty hyppäämään liuusta. Joo, en tiedä mitä se piti otella loppuun. Capcomilla tuli joku aivopieru siellä, mutta se oli sen ajan murhe se. Ja kutostahan myöhän ei. Mä kyllä muistan, mä en tiedä minkä takia mä muistan itse, että mä pelasin kyllä nuoruudessa 6, mutta sitähän ei julkaistu Euroopassa vasta jo 2004 tai jotain, siis ihan myöhään, todella myöhään. Niin kuin ihan viimeisenä Nessin peleinä. Niin, siis Nessihän oli silloin unohdettu jo monta vuotta sitten, mutta siis se oli jännä, että niin kuin, mä muistan kyllä selkeästi pelannut sitä, mutta sitä ei koskaan niin tietojen mukaan kyllä Euroopassa julkaistu. Sä oot, Ahmad, myöskin ollut noissa live-maratoneissa mukana Speedun urasi aikana silloin tällöin siellä sun täällä ympäri maailmaa. Ootko sä ollut kuinka monta kertaa ja missä päin? Sanopa ensin, että mistä lähti, niin mikä oli ensimmäinen maratoni, missä kävit? Ensimmäinen maratoni taisi olla Speed Games United, nykyään Finrunssi kyllä, jos oikein muistan, mutta tosiaan nehän toimi eri nimellä, niin Assemblyssä käytiin runnaamassa Mega Man 2, ja se oli ensimmäinen semmoinen live. Itse asiassa live-eventeissä mä oon kyllä paljon käynyt, mutta siis eventeissä yleensä online, tai siis netin kautta on tullut paljon tehtyä, mutta tosiaan parissa näissä Finrun tapahtumissa on tullut käytyä, ja ihan hauskoja tapahtumia ollut, ihmiset tullut kysymään asioita, miten runnataan peliä, se oli kyllä hauska, aika monet henkilöt tulee, miten runnataan speedrun. Ja se on kyllä semmoinen universaalinen kysymys, että kukaan ei pysty siihen kertomaan, että miten sitä runnataan yhtä peliä, mutta se ihan niin, se oli ihan hauska kokemus kyllä. Pitäisi mennä enemmän noihin live-tapahtumiin osallistuu, koska siellä saa vähän paljon kokemusta tai kuulla kokemuksista, mitä etenkin nämä muut kommunit, speedrun kommunit, mitä on, niin niitä on niin älyttömän paljon ja on ihan kiva kuulla kuulumisia muistakin, koska itse on niin keskittynyt retrohommiin tai retropeleihin, niin se vähän mielenkiinto pysyy siellä. Onhan siellä Finrunsilla ollut siis ja on edelleenkin paljon retro-tyylisiä runnaajia ja pelaajia, mutta ihan mielenkiintoista kyllä haluan kuulla muiden runeja, niin kuin esimerkiksi mitä Voddovi pelaa tätä jumppipeliä siellä. Kyllä. joka on erittäin mielenkiintoinen. Ja sitten niin kuin RPG-pelejä mä haluaisin pelata Final Fantasy 8 jossain vaiheessa. Ihan vaan sen takia, että mä haluan tehdä sen. Se on mun ollut suosikki Final Fantasy, niin se on semmoinen peli, mitä mä haluaisin runnata lähinnä sen takia, koska vaikka mä tykkään pelistä itsessään, mutta tosiaan yhdellä Finrunsilla tuli tavattua yksi kaveri, joka oli runnannut ja routannut Final Fantasy 8, niin mun mielestä se on ihan mielenkiintoinen vähän tämmöisiä pidempiä pelejä myös vähän opetella, muuta kuin sitten näitä Nessin 20 minuutin tai 10 minuutin pelejä. Joo, se on pikku harppaus tuosta sun normaalin pääpeli mitasta toi FF8 hyppääminen. Se oli silloin kun olit siellä SGUssa eli Speed Games Unitedissa, mikä se oli 2000, mitä sanoit? Oliko tämä nyt 2017 vai 2018? En muista. No, mitä runnasit silloin? Runnasin 2 peliä. Mega Man 2 me vedettiin reissi Von Rufion kanssa, joka nykyään kyllä ei taida enää speedrunnata, mutta se oli ihan hauska kokemus. Ja sitten taisin soolona pelata Nessin Blaster Master, jos semmoinen peli on tuttu. Blaster Master on tuttu sitä uudesta versiosta, kun nämä on
kahtonut yhtä kuin runnaa sitä Shantai-versiota. Niin, En ole ikinä kuullutkaan. Blaster Master Zero, ne on niitä Kyllä. uudempia. Mistä siinä on kyse? Mä en ole ikinä kuullutkaan. Se on semmonen Tasokoikkalointi varmaan. Metroidvania, missä mennään, no se on tasoloikkaa joo, mutta sitten siitä vaihdetaan, kun mennään semmoiseen dunkkuihin, niin vaihdetaan vähän niin kuin eri perspektiiviin. Kun siinä mennään niin kuin, mennään tankilla, ja sitten tankista voi tulla ulos semmoisen pikku jäpä, jolla voi ammuskella myös. Sillä mennään niin kuin näin dunkkuihin sisään, ja sitten tankki ei voi siinä Aivan, viedä sisään. Ja se on ihan loistava kyllä remaster, en tiedä kumpaa tästä voi käyttää. Mutta tosiaan Zero-pelit on ollut tosiaan aika hyviä, jotka on julkaistu Steamiin, niin jos jollain on semmoista mielenkiintoa, niin tosiaan Zerot on ihan hauskoja, ellei halua sitten koskea tähän alkuperäiseen Nessiin, joka on hyvä. Unohtakaa Blaster Master 2, se on ihan täyttä. Sitä ei ole olemassa. Ei ole. Kuulostaa ihan siltä joltain DMC-peli. Niin se mikä puuttuu sitä 1 ja 3 välistä. Niin sitä ei ole olemassa. Joo, se SGU:ssa pelasit silloin sen kisan ja näin edespäin, niin sä oot myöskin pyörähtänyt tuolla vetten toisella puolella, etkä vaan näissä maratonissa. Joo, no en ole kyllä siis paikan päällä GDQ:ssä ollut muuta kuin online-maratoneissa. Okei. Sitten mulla on mennyt jotain pahasti. Mutta oot ollut kuitenkin GDQ:ssa minä vuosina? No lähinnä siitä, kun tämä pandemia alkoi, niin hän alkoi ottaa silloin online näitä submissioneita, niin 20. joka vuosi. Niin nimenomaan. Siis joka vuosi siitä. 20, 21, 22, 23 ja tänä vuonna en kyllä ole, mutta joo, siitä 4 kertaa taisi olla peräkkäin. Minkälainen kokemus se on siinä striimaillaan sille isolle striimille? Se oli kyllä aika stressaavaa, vaikka nyt ei ollut paikan päälläkään. En mä tiedä, mikä mentaalinen blokki se oli, että striimaa yli 100 000 katsojalle jotain videopeliä, mutta Mikäköhän siinä voisi olla? ironisesti kyllä, niin parhaimmat maratonrunit just tuli siellä, niin kuin tämä Mega Man 11. Mä voin sanoa, että se on kieltämättä heittämällä paras maratonruni, mitä mä ikinä tehnyt. Ja, Rockman Forte, minkä myös pelasin muuten GDQ:hyn, oli täysin ilman kuolemia. Niin kuin se on niin oikeasti yksi parhaimmista suorituksista, mitä voi tehdä maratonissa. Se on niin hemmetin vaikea peli, että sekin oli, niin kuin just en tiedä mikä siinä on, mutta siis enemmän stressiä ja sitä paremmin runi. Kaikissa näissä suurissa maratoneissa. Ehkä siihen tuli jotenkin hyperfokusoitua sitten, koska ei halunnut mitenkään pilata sitä tavallaan sitä tilannetta. Niin, ja myöskin sekin varmaan helpotti, että oli kaverit juontamassa, ettei tarvinnut itse keskittyä siihen Lontoon höpöttämiseen. Niin, se on kanssa se. Voit enemmän ehkä keskittyä itse siihen peliin ja antaa vaan sohvan höpötellä. Paine alla ne timatitti syntyy, niinhän se on sanottu. Näin no. Se on siistiä kyllä. Jos maratoneissa aina tapahtuu semmoisia runeja, jotka niinku oikeasti menee niinku tosi. Oliko se sitten niinku tosi lähellä esimerkiksi jotain PB-aikaa tai vastaavaa, oliko se vaan oikein, että se meni maaliin ilman? En mä muista, että kumpikaan niistä runeista ei. No se Mega Man 11 oli melkein 32, koska Sub 33 on siis, se on niin hyvä aika siinä pelissä, että saat jonkinlaisen kultin seuraamaan sinua. Ja se oli aika lähelle sitä, 33.03 kun se oli, että se oli todella lähellä. Ja Rockman Forte, vaikka se ei ollut ajallisesti mitenkään todella näyttävä runi, mutta niin kun sai suurimman osan tempuista tehtyä ja hyvän ajan, koska kaikissa maratonihommissa ainakin itse on saanut semmoisen kuvan ja käsityksen, että siellä on niin paljon katsojia, siis 99% katsojista, jotka katsoo niitä sun runia, niin ne ei tiedä siitä mitään. Ja jos joku menee pieleen sun mielessä, niin ne luultavasti ei käsitä sitäkään, että mitään tuli tehtyä väärin. Niin noissa maratonissa kannattaa vaan oikeasti jatkaa. Jos tulee joku virhe, niin sitten on turha jäädä sitten murettiin siihen, että voi, kun nyt meni pieleen. Mutta siis näissä kannattaa mennä vaan eteenpäin ja jatkaa, koittaa pitää hymy huulilla ja jatkaa eteenpäin ilman, että huolehtii siitä. Koska sehän tietysti vaikuttaa koko loppuruniin sitten, että sä murhit siitä niin kuin yleisö edessä, että tämähän meni nyt pieleen. Mutta
Jep. On noista tullut kokemusta ja vähän niin kuin kasvanut henkilönä sitten sen puolesta. Joo, ja oot kasvattanut myöskin noiden maratonien myötä sun omaa katsojakuntaa. Sulla on ihan hyvän kokoinen toi seuraajaporukka, varsinkin Twitchissä. Teekö sä Twitchin lisäksi jotain muutakin, niin kuin YouTubea tai jotain vastaavaa? No, tein periaatteessa ennen. Kyllä minä sinne edelleen videoita uppaan YouTube omalle kanavalle. Siellä on, kun mä aloitin siis suomeksi originaalisti, oli kaikki suomeksi, eli 10 vuotta tehnyt suomeksi sisältöä YouTubeen. Me vaihdettiin Speedrunien myötä siis 2016 meinasin, että teen uuden Twitch-akon ja vedän kokonaan englanniksi, joka oli meistä aika hyvä niin kuin johtopäätös kaikkeen, mitä mä oon tehnyt. Että nykyään ne on sitten uppaan noin uudet ennätykset YouTubeen, koska Twitchin oma soitin on vähän niin kuin sieltä itsestään. Ja ja sitten joskus jotain kasuaalipelailua tonne YouTuben puolelle. Se tuntuu vähän ehkä omituiset nykyään, koska on tottunut vähän niin kuin sen chatin, siihen interaktiiviseen, tai mitä se antaa Twitchissä, että jatkuvasti on joku niin kuin puheenaihe meneillään, niin se on vähän se itsestään höpöttely, vaikka mä niin kuin sanoin 10 vuotta sitä tein, niin nykyään se tuntuu jotenkin tosi oudolta. Joo, onko sulla tapana tehdä semmoisia tosi pitkiä striimejä sitten kanssa, missä se on tosi kiva, kun chatissa tosiaan on joku mukana? Voiko mä voisinkin? Mä oon kateellinen niille, jotka pystyy striimata jotain 80 tuntia jatkuvasti, että se on, sanotaanko 3 tunnin jälkeen alkaa olla kyllä persen niin puutunut, että on pakko, joko pitää paussi tai sitten no paussit yleensäkin kyllä pitäisi pitää ihan niin kuin terveellisistä syistä muutenkin, mutta ei pysty oikein tosi pitkiä striimiä tekemään. Niin kuin Voddovi seurasin tuossa pari päivää sitten 7 tuntia jätkä vetänyt jotain Jump Kingia siellä. Siinä tuli semmoinen zen-tila ja oli semmoinen meditatiivinen tila, että mikään ei tuntunut missään. Sitten kun rupesi ajattelemaan asioita, hetkinen, voisi käydä välillä seessalla. No kun musta tuntuu, että sulle tulee sellainen tila, että sit kun sä oot sen 7 tuntia pelannut Jump Kingia ja sulta kysyy, että mitä sä oot tehnyt 7 tuntia, niin sit sä itsekään muista enää. Siis sä oot vaan sillä silmät takaraivossa vaan tuijottanut eteenpäin, että joo, eteenpäin. Mutta jos sä meinasit tosiaan sitä Final Fantasy 8 runnailla, tai sitten ainakin on mielenkiintoa, niin sä sanoit, niin se on kyllä, 3 tuntia ei kyllä siihen välttämättä oikein riitä, jos... Joo, varmaan joku, no jos siellä maailmassa puhutaan 7-8 tunnista, niin voi varata ainakin 12 tuntia aikaa niin kuin ensimmäisen alkukäteen. Niin. Tai sitten, kun nykyään on näitä cutscene remover-modeja, niillä on hyvä harjoitella. Se esimerkiksi 10 puottaa sen 5,5-6 tuntia poikkeen. Se alkaa olemaan just sitä 4 tunnin luokkaa sitten siinä kohtaa. En tiedä, minkälainen se on 8 tai 9. 9 on cutscene remover ja on ihan niin kuin runnattavassa vaiheessa jopa, ymmärtääkseni. 7 sitä tällä hetkellä luodaan. 8 en tiedä, että minkälainen meininki siellä on. 8 se on minun mielestä runnattavassa muodossa myös. Että ainakin olen niin kuin nähnyt, että jotkut vettää CSR FF8, että se kannattaa ottaa haltuun. Kannattaa vähän uumoilla sitä. Mutta joo, semmoisia sanoisit, että 3 tunnin striimejä. Onko sä tehnyt sitten tosiaan sanoit niin YouTubea ja Twitchiä, niin teekö sä jotain muuta mahdollisesti sosiaalista mediaa vai onko sä aika lailla siinä? Ja mitä sä sanoit, kuinka pitkään sä sanoit, että sä oot tehnyt tätä hommaa? Sä oot ihan... No siis ihan oikeasti 2007 asti siis tehty kontenttia YouTubeen. Että siis melkein armeijan jälkeen, kun 2006 itse asiassa tuli armeijasta pois, niin sen jälkeen alkaa tulla tämmöinen innostus tehdä jotain YouTube-hommaa, mutta sitten se on sen jälkeen palautunut taas tähän striimaushommaan mieluummin, joka on enemmän suoraviivasta, helpompaa. Mutta en tosiaan... Twitteri on siis ainoa sosiaalimedia, mitä TikTok ei saa muuta käyttänyt, tai tuossa on niin hyvin. Ymmärrettävä. Se on TikTokia. Mulla on hyvin samanlainen fiilis yleensä. Mä joskus koitin tehdä jotain YouTube-meemijuttuja, mutta mulla on ehkä enemmän semmoinen kynnys tehdä YouTube-videoita, koska ne on semmoinen, että niihin pitää panostaa ihan hirmu määrä
mutta sitten samalla sä voit vaan laittaa streamin päälle ja höpöttää ihmisille, ja se tuntuu semmoiselta niinku Se luo itse vaivattomammalta. itsensä. Niin. Mutta sitten jos sä julkaiset jotain YouTubeen, niin se pitää olla kyllä niinku oikeasti niinku final version, final version MP4. Jep. Joo, ymmärrän kyllä täysin. Koit sitten tosiaan kasvua siitä, että vaihdoit niin kuin englanninkieliseksi ton sun kontsan ja saiko se sitten mahdollisesti juurikin noista maratoneista tai jostain tällaisesta niin kuin hyvän tuommoisen kickstartin kanssa tuolle yhteisön ylläpitämiselle? No, en oikeastaan sanoisi. Se on varmaan itse asiassa yleinen käsite tuosta hommasta, että jos sä pääset tuonne isolle stadiumille, niin kuin GDQ on, niin se tulee kauhean läjä seuraajia sen takia. Ja no, seuraajat nykyään varmaan tarkoittaa sitä, että saat niin kuin ihan followin Twitchiin ja sitten sun kanava räjähtäisi siinä kohtaa, mutta jos sä saat yhdenkin semmoisen henkilön sieltä, joka oikeasti on aktiivinen chattäjä, niin se on 1,000,000 kertaa parempi kuin se, että sait sen yhden tai 100 seuraajaa sieltä jostain maratonista, että ne on niitä kultapalloja, mitä tässä haetaan, mutta en tosiaan koe, että noi on kasvattanut mun kanavaa hurjasti. Se Mega Man 11 runi oli edelleen niin hyvä, että sieltä oikeasti siis tuli varmaan joku 200 seuraajaa, siis ihan kylmästi. Ja mä en oikeastaan puhunut siinä runissa yhtään mitään, vaan se hoiti nämä mun kollegat, Speedrun kollegat, ja siis se oli ihan vaan puhdas taitoesitys, josta tuli se followerit, että se oli ihan niin kuin, se tuntui hyvältä sen puoleen, mutta ei se kyllä kanavan kasvu oikeastaan niin kuin vaikuttanut siltikään mitenkään. Joku 1 tai 2 henkilö on ehkä sanonut, että mä oon tullut GDQstä, kun mä näin sun runin, ja se on siinä. Se oli se ensimmäinen ja viimeinen chattiviesti siinä. Niinpä. Se on viisaita sanoja mun mielestä. Juurikin toi, aika hyvin osasit laittaa sen jopa sanoihin, että on, niin kuin kultaakin arvokkaampaa on se, että jos on yksi aktiivinen katsoja, joka chattailee paljon, niin se tuntuu paljon paremmalta. Siis toi on oikeasti hyvin sanottu. Mä en ole ikinä ajatellut sitä noin, mutta toi on tosi fiksun miehen sanoja. Kyllä, siis miettii just jotain uutta kanavaa, jotain pientä kanavaa, että Twitchissä on, niin se, että se striimaaja, se puhuu siellä tunnin 2-3 yksinään, mutta sitten tulee se yksi henkilöchatti, joka puhuu myös hänen kanssaan, niin se tunnetila vaihtuu ihan täysin silleen, että hei, mulla on joku kaveri täällä, minkä kanssa pystyy puhumaan. Ja sitten niin kuin se on jotenkin mukava nähdä se miten eroaa se niin kuin olemus ihmisellä, että Kyllä. pystyy oikeasti puhumaan jonkun kanssa, ettei tarvitse itse höpötellä, niin se on huutaa sinne kaikukammioon. Niin, kyllä. Siis se on ihan hauska tämmönen moody change. Kehtaanko Amad myös udella vähän tässä, että oot hyvin aktiivinen tosiaan nyt ollut näiden speedrunien kanssa, niin mitä kaikkea tulevaisuus tuo tullessaan, että onko sulla tällä hetkellä mahdollisesti jonkunnäköisiä isoja milestoneja tai asioita, mitä sä haluaisit saavuttaa? Niin speedrunin ohella vai? Niin. Ei taida olla mitään niin kuin kunnon maaleja tiedossa. Siis mä aloitin tuossa 2 takaperin Bucky O'Harein runnaamisen, jota Voddovi oli ihan kieli pystyssä, että wow, tää on mun peli, mitä mä aikaisemmin pelasin. Ja huippupeli. Se on taas semmoinen asia, että siis itse mä opin tosi hitaasti asioita. Mutta sitten kun mä opin, niin se jää sinne lihasmuistiin ja mä kehityn sen jälkeen tosi nopeasti. Niin Paki on tosi hankala runi. En mä tiedä mikä siinä on. Kaikki nämä hankalat runit tulee just mulle ja mä tykkään niistä, mutta se oli siis tälläkin hetkellä siis leaderboardsin mukaan ainakin siis top 3 viikossa. Vähän yli viikossa. Mä en tiedä mikä siinä on, mutta siis varmaan juurikin se, että siinä ei ole paljon runnaa, vaikka kaikki tykkää sitä pelistä, mutta niin kun pystyn omaksuu asioita ja just tämmöisten hommien takia niin olisi semmoinen tulevaisuuden kohdekin se, että opettelisi siis pelejä, joissa pääsisi niin kuin ihan tonne siis semmoisiin niin kuin kilpailullisiin tuloksiin.
jotka ei ole Mega Man-pelejä siis nimenomaan. Tämä on ollut pari vuotta jo semmoinen maali itselle, että niinku ei välttämättä unohtaisi, mutta haluaisi mennä niinku pois siitä Mega Man-genrestä. Pois mukavuusalueelta. Niin, nimenomaan, ja testata vähän muitakin speedruneja. Ja ehdotan siis kaikille samaa hommaa, että niinku, jos sä olet joku Metroid tai Mario-runnaja, niin totta kai tykkäät sitä genrestä, tykkäät sitä peleistä, ja varmaan sun kanava niinku kehittyy sen ympärille, mutta kannattaa testata vähän niinku pesiä ja muita pelejä, niin minä koitan sitä samaa nyt tehdä tulevaisuudessakin, että se ei pysy pelkästään tuon Mega Manin puolesta jatkuvasti samana. Ja totta kai sieltä sitten pystyy saada lisää kavereita ja ehkäpä jopa kasvattaa kanavaa sitten sen puoleen, että sieltä tulee porukkaa katsomaan muista kommuneista, ettei pelkästään pyöri sitten Megamiehen puolesta. Joo, Paki Heer. Sori. Minä tiedän yhden hyvän pelin, mitä kannattaa kokeilla. Se on tosi hyvä speedruni. Olisikohan se joku Jump King? Jump Kingihän se. Sitä suosittelen. En voi suositella, älä kuuntele sitä. Hiljaa. Niin, Vakio Heer oliko tämä semmoinen ihan satunnainen peli, minkä vaan poimit juurikin tässä mielessä, että halusit vähän kokeilla uusia vesiä, vähän rebranchia, vai oliko sulla mahdollisesti lapsuudesta historiaa, omia kokemuksia aikaisemmin tästä, vai ihan niin kuin kylmiltä vai? Kyllä suuri osa näistä NES-peleistä, mitä mä valitsen, tulee ihan siis nuoruudesta, kyllä. Ihan suoraan. Niin tämäkin on yksi niistä peleistä. Mä en kyllä, Vakio Heeristä tuli joku TV-sarjakin, siis joku lastenohjelma. Yeah. En kyllä muista, että täällä olisi koskaan näytetty, mutta siis sitä sarjastahan tämä peli tuli, näin minä käsitin sen. Mutta joo, siis ihan lapsuuden pelejä, niin kun halutaan pelata nopeasti, ja sitten oli tämä yksi nykyään Twitch-partneri, joka halusi mun runnaavan pitkään aikaa. Ei tätä kategoriaa tosin, koska Pakissa on myös hauska tarina muuten. Pakissa on siis semmoinen salakategoria tai vaikeustaso niin kuin hard mode. Että jos sä pistät passwordiksi hard, niin sun hahmo kuolee yhdestä osumasta. Siis ihan mitä tahansa. Sulla on täydet hellit, mutta kaikki tappaa yhdestä osumasta. Niin tää on yksi kategoria, mitä hän haluaisi mun pelaavan, en muuten varmaan pelaa ainakaan lähiaikoina. Mutta se hassu asia on se, että ilmeisesti joskus aikoinaan, kun tämä 91 vissiin julkaisesti tämä peli, niin se Konami, joka on tämän kehittäjä, niin ne pisti jonkin semmoisen antipiraattisysteemin tähän, että jos heidän peliä kopioitiin, niin ne ei pystynyt pelaamaan normal modea, vaan se peli käynnistyi aina hard modella. Get good. Jos piratoitte tämän, niin kyllä pelaatte sitten hyvin kanssa. Nimenomaan. Annetaan pojille vähän peliaikaa siihen. Se oli aika hauska yksityiskohta. Ja en tiedä, kuka peli meni läpi sillä muodolla. Voin sanoa, että se on kyllä aika vaikeaa. No joo. Kunnon trolli oikeasti toimii, ei kai siinä. Jep. Joo, eli tulevaisuus pitää tullessaan juurikin kaikenlaisia uudenlaisia pelien runien kokeiluja ja yrität päästä sillä niin kuin, ihan hyvin niin kuin leaderboard-aikoihin niillä. Kyllä, vaikka en kyllä uppaile niitä kovinkaan usein sinne, mutta silti vertailen aikoja ja koitan pysyä niin kuin kilpailuhenkisenä. Se kuulostaa aika hyvältä suunnitelmalta. Onko sulla mitään tällä hetkellä mitään tosi pientä, jotain semmoista mielessä jotain peliä, mikä tekisi tosi paljon, tosi kova hinku pelailla? No ei välttämättä tällä hetkellä. Se on vähän semmoinen asia, että uusien speedrunien löytäminen on tosi vaikeaa. Se pitää innostaa tosi paljon, että niinku siihen jaksaa panostaa sen ajan sen opettelun. Mutta Super Nintendo on semmoinen konsoli, mitä lapsuudessa tuli kavereiden luona pelattua, ja se on vähän myöskin semmoinen konsoli, mitä mä aina halusin pelata. Nythän mulla tietenkin löytyy sekin, ja mä haluaisin opetella sieltä jotain runeja, niin kuin jonkinlaisia SNESin klassikkoruneja. Ei mitään Marioa kumminkaan, vaan ehkä vähän jotenkin semmoista peliä, jota porukka tuntee, mutta ei niinkään ei Mario tai Sonic. Niin, joku Mario tai Super Metroid, siis sehän on ihan älyttömän suosittu peli, että ja optimoitu, ja siis
niin kuin, jos sä haluat siinä oikeasti hyviä aikoja, oli se sitten kuinka hyvä tahansa speedrunneri, mutta mä luulen, että se on esimerkiksi semmoinen peli, missä sun täytyy oikeasti viettää vuosia, että susta tulee mitenkään hyvä siinä pelissä, niin ei mitään tommosta kumminkaan. Pääsisit haastamaan Samua siinä sitten. Niin, kyllä. Hyppät PS1 puolelle ja CTR otat alle. Kyllä, suosittelen. Niin, mulla Jenkeistähän minä toin PlayStation 2, niin sinnekin voisi tietysti jotain pelejä koittaa. Niin kuin Mega Man X4 tuli ostettua Jenkeistä myötä. Mähän runnasin sitä vähän aikaa. Ja sehän on Sony-peli tosiaan. Se on ensimmäinen kokemus. Mulla ei pleikkari nuoruissa koskaan ollut, niin minä nyt vähän elän kato omaa nuoruutta sitten vanhempana ostamalla näitä asioita täällä. Nyt lähtee. Käynnistät siinä samalla ton Suomen kansallispelin ton Crash Team Racingin kanssa ja huitaset sitten siitä uudet pohjat. Ai niin, joo kyllä. Ja samat tämä Super Mario 3 on semmoinen, mitä porukka pelaa Finrunssia puolesta jatkuvasti. Kyllä. Ootko muuten seurannut Suomen Mario-kisoja? Juu, kyllä tulee aktiivisesti seurattua, vaikka tosiaan niin kuin sanoin, että Mario-pelit ei ole mun juttu. Se on tosi kaukana siitä, vaikka niin kuin movementti ja liikkuvuus niissä peleissä on tosi hyvää, mutta Mario ei koskaan ole itseäni innostanut niin kuin speedrunina samalla tavalla kuin Mega Manit. Joo, no, mulla on hyvin sama. Mä en oo itsekään yhtään Mario. Mä hyvin vähän Nintendo ylipäätään niin kuin ihmisinä, mutta niitä kisoja kyllä seuraan ihan samalla tavalla, niin kuin itsekin tuossa sanoit, että ihan hauska. Eli et ole vielä päättänyt kuitenkaan, että mikä tämä mahdollisesti on tämä SNES-peli, mitä ihmiset tietää. En vielä. Se kirjasto on kylläkin niin laaja, että tuolla monta kaveria, jotka tietää Super Nintendosta paljon enemmän kuin itse. Mähän pelasin Link to the Past, eli Zeldaa SNESillä pikkusen aikaa. Ja no, mennään takaisin tähän pelin pituuteen, eli se oli kumminkin yli 2 tuntia, mitä mä sitä pelasin, niin se on runiksi ehkä vähän itselle liian pitkä. Ainakin oli silloin, mutta ihan kiva. Mä tykkään tosiaan Super Nintendosta ehkäpä, voi sanoa jopa enemmän kuin Nessistä, mutta älkää kertokaa kellekään muulle. Joo, ei kerrota. Meillä on kohta 1 biljoona kuuntelijaa tänne klipaa. Joo, pidetään salassa se niin pitkäksi aikaa, kun itse sen striimissä laukaset käyntiin. Mutta sehän on, kuulostaa oikein hyvältä. Meillä alkaa sillä tavalla aika loppumaan tästä jaksosta, kun saadaan toi 2 tunnin mittari täyteen tässä pikkuhiljaa. Niin, meillä on näissä jaksoissa semmoinen perinne, semmoinen loppurituaali, missä me lätkitään aina vieraalle semmoinen pieni aivokäyrätesti, jossa ideana on siis, että mä sanon sulle 10 asiaa, 10 kategoriaa tai tällaista pientä sanaa, jotka liittyy enemmän tai vähemmän speedruneihin, videopeleihin, joihin sun pitää vastata ensimmäisellä asialla, mikä sun mieleen juolattaa. Et jos mä sanon vaikka, että koirarutu, niin sä sanot sieltä, että tolleri tai jotain vastaavaa, ja sitten me siirrytään eteenpäin. Ja mitä nopeammin vastaat, niin sitä parempi, koska sitten siitä tulee semmoinen hektisempi, miettimätön vastaus. Onko asia? Oikeellisempi tulos saadaan siihen meidän testiin. Kyllä. Joo, okei. No, minäpä aloitan täältä. Eli ensimmäisenä Speed Tech. Dash. Autoscroller-kenttä. Tango Man. Paikka, jossa on syklipohjainen hissi. Vakio Her. Klippi. Salami. Viimeinen bossi. Dr. Wily. Emulaattori. Zednes. RNG-manipulaatio. Rockman Forte tankki. Peli, jossa on OOB-kategoria, eli Out of Bounds. Mega Man 11. Power Up. Shatterhand. Ja suomalainen runaaja, joka ei olla me. Samurai Man. Nyt oli kuule nopeita vastauksia. Tämä oli varmaan, tämä oli niinku kultasplitin jälkeen. Ei ole varmaan koskaan ollut noin nopeita tiskiin lyötyjä vastauksia. Se oli kova suoritus.
Meidän puolesta oikein suuret kiitokset, Ahmad, että jaksoit tulla meidän studioon höpöttelemään. Jos haluat sanoa jotain ilman filttereitä tähän loppuun, ihan omaa vapaa sanaa tai mainostusta jotain, niin antaa palaa. Joo, kiitos. Jos Megaman tai, ei enää ehkä niinkään Megaman, mutta jos retro-pelaut kiinnostaa, niin tosiaan mun kanava on twitch.tv/Ahmad. Ja höpöttelen englantia sieltä, yritän höpötellä. Englanti on parantunut aika paljon niin kuin vuosien varrella. Varmaan voi kaikki olettaa, että jos puhuu samaa kieltä jatkuvasti, niin se varmaan auttaakin siihen, mutta sieltä löytää ja suomeksikin saa chatissa kyllä olla, ei siitä, vastaan vaan kyllä englanniksi. Ja joo, eikä siinä muuta. Kiitos, että otitte podcastin vieraaksi ja toivottavasti jakso tulee kuunteluun pian. Kyllä tulee ihan varmasti tänä iltana, ellei huomissa aamuna. Joten palataan sitten ja olisiko sulla Voddovi jotain näppärää? Ei mulla tähän oikein mitään muuta kuin, että pari viikon päästä uusiksi. Kyllä, näin. Pari viikon päästä uusiksi ja myöskin palaillaan vauhtijuoksun merkeissä mahdollisesti silloin. Joten ei muuta meidän puolesta. Kiitos kuuntelusta ja oikein hyvää peissiä kaikille. Heippa hei. Hei. Hei hei.